No niin, Föffölle myö taas kaikille on tosiaan uuden Halloween-listausvideon paikka. Tuossa lokakuun alkupäässä tuli ensimmäinen tämmöinen kauhulistaus. Se oli tämä niin kuin top 10 lapsuuden trauma-elokuvat listaus. Ja tuossa syyslokataitteessa niin aloin miettimäänkin niin kuin erilaisia näitä listausaiheita. Ja se kesti yllättävän kauan niin kuin päättää, koska no näitä aiheita oli ihan helvetin paljon. Ja muutenkin, että siinä syyskuun puolella, että mistä kaikessa tämä lokakuu, niin kuin, mitä kaikkia Fake Win-videoita tullaan niin kuin tekemään. Että oli tämä spesiaali, tämä persemörkösen tarina jatkuu ensi vuonna. Ja sitten oli näitä eri maskivideoita, mutta ei tietenkään niin säännöllisesti kuin viime vuonna. Mutta siitä mä oon se pitänyt jo ihan liian monta kertaa. Mutta se kyllä vähän harmittaa, että toi Extro ei onnistunut, että se Tampereella kusi ja nyt Kouvolassa kusi. Ja mun alun perin oli tarkoitus, että nämä Extro-osat, mitkä mä tein, että kun ne olisi tehnyt sitten valmiiksi ja NS Extro-muotoon, niin mä olisin sitten jatkanut yhteen toiseen aiheeseen. Että se nyt kusi ja meni vähän suunnitelmat uusiksi. Mutta nyt tässä niinku loppu Halloween kautta Fake Win aikana ei tule uutta niinku maskeeraskata tehosten videota, että se tulee enemmän tuolla joulukuun puolella sitten seuraavaa maskikatta tehosten videota, että marraskuu on vähän rauhallisempi, mutta jouluksi on kyllä erilaisia suunnitelmia. Ja nythän 28. lokakuuta oleva viikonloppu monihan viettää NS virallisesti Halloweenia, koska Halloween-päivä on nyt maanantaina 31. päivä, mutta Suomessahan tuppaa aika moni justiinsa viettämään, tiedä onko muissakin maissa vai Jenkkilässä, korjatkaa jos olen väärässä tuohon kommenttikenttään, mutta se, että pyhämiesten päivä on niinku tuossa 5. marraskuuta lauantaina, niin jatketaan siihen asti tätä Halloweenia, että tämän niinku Stephen King-listauksen lisäksi tulee ainakin yksi tämmönen niinku Halloween-leffa niinku video, tämmönen suositteluvideo, erilaisia elokuvia, mitkä ei pakosti ole ns. Puhdasta kauhua, mutta sopii justiinsa niin kuin Halloween-tunnelmaa. Että olisi tarkoitus tuossa justiinsa ennen pyhämiesten päivän viikonloppua tehdä tämmönen niin kuin, no Halloween-leffa suositteluvideo, niin kuin erilaisia Halloween-teemaan kautta tunnelmaan sopivia videoita. Taas mä alan toista itteni. Ei ehkä kerkeä niihin tutustua tänä vuonna, mutta onpahan siinä sitten listaus valmiina sitten niin kuin ensi vuodelle. Mutta joo, eiköhän mennä asiaan. Stephen King. Herra täytti tänä vuonna 75 vuotta ja sen takia ajattelinkin hieman kunnioittaa sitten herraa niin kuin tekemällä tämmöisen niin kuin listausvideon, että toivottavasti herra sitten täyttää niin kuin myöhemmin 80, että näkee siihen asti, niin kuin, on meidän keskuudessa siihen asti, että voidaan sitten tehdä joku tämmöinen muunlainenkin spesiaalivideo, eikä se nyt tietenkään estä, etteikö me voisi aikaisemminkin tehdä, mutta tehdään nyt niin sanotusti, ettei niin kuin jää kautta veny kautta unohu. Tiedätte kyllä mitä tarkoitan, että yksi idea mitä mä mietin tähän listausosioon niin oli parhaat Lovecraft-elokuvat, mutta kun ei ole mitään semmoista niin kuin ajankohtaista juttua ja Stephen King on nyt 75 täyttänyt tänä vuonna, oliko se tuossa syyskuussa näin, niin ajattelin, että close enough, että on tarpeeksi niin kuin ajankohtainen, niin tehdään nyt top 20 Stephen King-leffat, että aluksi mietin top 10, mutta sitten oli, että 10 on aika hankala, että eri syystä mulle 20 oli helpompi ja sitten se, että saadaanpahan enemmän vähän puheenaihetta ja pöhinää sitten, niin kuin, että laittakaa. No, se just kommenttikentän kommenttia, niin kuin, että mitkä näistä on myöskin teidän lempareita, mitkä olisi ehdottomasti pitänyt olla listalla ja top 20 myöskin siinä mielessä, koska mä oon ihan varma, että tai ainakin mulla on semmonen fiilis, että mitä mä oon jutellut ihmisten kanssa Stephen King-leffoista, että tää meikäläisen listaus kautta järjestys, niin varmaan hirveän monella ei mene samoihin paikkoihin nämä eri leppat, että kuten voi arvata saattaa, ja jokainen, joka on pikkusenkin enemmän kattonut Stephen King-leppoja, niin hänellä tämä niinku laatu kyllä pomppii niinku justiinsa hyvin laidasta laitaa, että on näitä niinku mestariteoksia ja sitten on tämmöisiä justiinsa, no, ystävällisesti sanottuna tämmöisiä kalkkunoita, niin tämä listan loppupääkin on sitten just vähän enemmän tämmöistä niinku kohteliaasti sanottuna enemmän sitä ok kuin hyvää tasoa, että mutta se, että mikä näissä Stephen King-leffoissa justiinsa miellyttää, että just se, että joskus on oikeasti niinku todella niinku raudan lujia, hienoja, koherentteja, hienoja mestariteoksia ja noin poispäin. Ja mitä nyt sanoo justiinsa näistä, niinku kaikki on jo sanottu, niin kerrotaan vähän enemmän niinku omaa suhtautuminen. Mutta se, että on huomannut, että tällä listalla on paljon sellaisia elokuvia, mitkä on minulle hauskoja. Että ymmärrän, että monista syistä moni ei pidä ehkä niinku hyvänä elokuvana, mutta onko siellä nyt mitään niinku vikaa siinä, että jos elokuvaa niin kuin viihdyttää ja on hauska ja uskaltaa laittaa sitten sen X-vaihtoehon justiinsa niin top 20 tai jopa top 10. Että tiedätte kyllä mitä tarkoitan. Niin kuin, että mulla ei muutenkaan ollut tällä kanavalla hirveästi niin kuin
En ainakaan pyri siihen, että alkaisin niinku pätemään justiinsa, että mun tekisi mieli laittaa se tolle sijalle. Tai niinku se pitää olla tuolla sijalla, koska se on kuitenkin käsikirjoituksellisesti niinku parempi elokuva. Vaikka toi toinen viihdyttää mua enemmän, niinku, mä en itse allekirjoita tota ollenkaan. Että mun mielestä se, että on niinku positiivista energiaa täynnä oleva kokemus, niin se on minulle niin kuin paljon parempi juttu kuin se, että niin kuin katsoo, että on ehjä koherentti tarina. Että tiedätte mitä tarkoitan, että jokaiselle on se oma paikkansa ja noin poispäin, että, mutta mä tietynlaisissa elokuvissa en hae aina sitä, että nyt pitää olla se monimutkaisin ja koherentin tarina. Että joskus vaan niin kuin on, mulla on tärkeämpää, että ne tietyt alueet toimii mulle niin kuin uskomattomana elämyksenä, mutta joo. Stephen King niin on kumminkin semmonen niin kuin herran työt, niin on yllättävän paljon leffoja. Tätä listaa kun mä kasasin, niin huomasin, että tässä muuten oikeesti on paljon elokuvia, mistä mä niin kuin tykkään. Että tätä listaa kasaessa, niin kasaessa saa hyvää osaa puhua. Kun kasasin tätä listaa, niin tajusin, että joo, onpas muuten yllättävän paljon Stephen King -leffoja, mistä mä oikeesti tykkään ihan kympillä. Mutta se, että ei ole koskaan niin kuin ollut semmoinen fiilis, että mä olisin Stephen King -fani, että mä oon ainoastaan vaan pari kirjaakin vaan lukenut hepulta, mutta se, että en tiedä, tuleeko musta tulevaisuudessa, tai niin kuin nyt kun alkoi katsoa tätä listaa, niin tuleekohan musta joskus Stephen King -fani vai onko minä, mutta mun mielestä ehkä mä oon siellä niin kuin välimaastossa näin, että on paljon leffoja, mistä mä tykkään ja noin poispäin, ja tällä listalla tietenkin sitten erikseen niin kuin korostan sen The-elokuva, mikä oli mulle ensimmäinen Stephen King-kokemus, ja tällä listalla on yllättävän paljon sitten sellaisia leffoja, mitä mä oon kattonut tässä niin kuin vasta niin kuin lähiaikoina, että tietyt leffat, jotka ei ole tällä listalla, niin saattaa johtua myöskin ihan siitä, että niin kuin en ole nähnyt, ja enkä laita tähän mitään niinku tämmösiä miniseries tämmösiä juttuja, että joo, sori, niin siellä on paljon hauskoja tapauksia, ja, mutta eri syystä ajattelin, että nyt keskitytään vaan elokuvia, että mielestäni tässä ei ole mitään niinku TV-elokuva miniseries juttua, ei pitäisi olla nyt kun nopeasti katson tää listaa, mutta joo. Ettei tästä tule ihan helvetin pitkä video, niin eiköhän mennä ihan suoraan asiaan, ja näistä varmasti löytyy kyllä hyvin juttua, ja varsinkin kun hitto, tässä vaiheessa jo semmonen fiilis, että te tuutte niin vihaa meikäläistä, kun te kuulette tämän meikäläisen listauksen. Mutta joo, tosiaan, tää on vaan meikäläisen mielipide ja noin poispäin. Niin, mutta joo, eipä tosta enempää lässyllään, niin jatketaan. Niin. Siellä 20 meillä listauksen aloittaa Mangler. Elokuva Tappaja Mankelista. Tää on Tobe Hooperin ohjaus, eli sama jätkä, joka ohjasi alkuperäisen Texas Chainsaw Massacre-elokuvan. Ja, siis tässä on vaan, niinku, että ihmisiä kuolee Mankelin takia. Niinku, pieni spoilerivaroitus. Niinku, nää ihmiset vaan niinku, tyyli kaatuu ton Mankelin sisälle. Ja se on, että voi hitsi, mikäs tässä nyt on. Ja tän Mankeli, tämmösen pesulan, tämmösen tehtaan, niin tän omistaja on Robert Englund. Ja se on niinku ihan vaan huvin vuoksi maskerattu tämmöiseksi vanhaksi hepuksi, että se jumalauta, miten ihana juustoin saa ylinäyttelemistä. Ja sitten tämä maski, niin se on joissain kohin ihan hyvä, mutta tämä on niinku niitä juttuja, että se riippuu ihan täysin valaistuksessa. Ja, että joskus valaisu on sitä luokkaa, että se näyttää ihan okolta. Mutta sitten joskus lähikuvissa se on sitten vaan niinku, voi herra jestas, niinku, että tässä on niinku se sävy on niinku kysymys ja huutomerkki, ja Hooperin kohdallahan on ollutkin just näitä sävykysymyksiä vähän väliä, että ensimmäinen Texas Chainsaw Massacrehän piti olla semmonen justiinsa mustalla huumorilla höystetty, ja sitten se olikin ihan vaan puhdasta kauhua, mutta sitten hän päästi sitten tuossa Texas Chainsaw Massacre 2:ssa sitten vähän enemmän perseilemään, niin tässä on vähän niin justi se, että onko tämä olevinaan vakava vai hauska? Mä en oikein tiedä. Mä oon 2 kertaa tämän kattonut ja okei, okay. Robert Englund, onko se tämä huumorin lähde tai tämä itse Tappaja Mankeli? Ja ihmeisen moni ei ole nähnyt tätä elokuvaa, niin tämän elokuvan kohdalla on nyt pieni spoilerivaroitus. Skipatkaa vaikka minuutilla eteenpäin, jos ette halua nyt kuulla mitään spoilauksia tästä itse Mankelista, mutta se, että tää on sitä ysärioutoutta, toi Mankeli muuttuu lopussa tämmöseksi niin kuin CGI Transformer Mankeliksi. Se luulisi, että se on elokuvan kohokohta, mutta ei. Se on tämä pääosa.
Ted Levine. Jumalauta, että minä rakastan Ted Levine. Mä tykkään tämän jätkä ulosannissa todella paljon, varsinkin uhrilampaissa. Ja ylipäätänsä kaikkialla, missä tämä jätkä on näin, niin tämä on ihan puhdasta kultaa. Että uusi tämä The Hills Have Eyes remake, niin mullekin kohokohtia oli siinä Ted Levine. Ihan tämmöiset pienet hetketkin, kun se tulee tänne yöllä tänne bensa-asemalle tässä Hills Have Eyesissa. Ja miten se ilmoittaa, että se on siellä paikan päällä? Joo! Se vaan niinku huutaa, mitä? Mennäänkö se tukeutua omaan kieleensä? Ja kaverin kanssa, kun katsottiin tämä Mangler, niin milloin se nyt oli? Se 2017, kun ekan kerran katsoin tämän? Joo, silloin, koska me oltiin yhteisen kaverin kolmikymppisillä ja seuraavana päivänä krapuloissaan katsottiin tämä näin. Ja mulla on ihan helvetin paljon hyviä muistoja tästä elokuvasta, koska sen tarrassa katsottiin tää, ja sitten mitä toi Ted Levine puhuu siinä just, kun tää jätkähän on siis oikeesti ihan vitun kännissä tämän koko roolisuorituksen aikana, että häntä ei selkeästi paljon kiinnostanut, taisi ihan rahan takia mennä, ja se kun hän sooseissa sitten ylinäyttelee, niin tää artikulointi ja tämä ilmemaailma on ihan uskomaton, kun välillä ei oikeasti saa mitään selvää. Näkee, että jumalauta, että sillä on niinku asiaa kautta energiaa, mutta se on just tätä näin. Ja tuona samana päivänä, oliko se, että tuli vastaan ja kuunneltiin, vai oliko se niinku uudelleen löytäminen? Nyt en muista, mutta kuitenkin se mieleen jäi tuona päivänä, kun katsottiin ekaa kertaa Mangler, niin siitä tuolloin ainakin jäi mieleen tämä Cheekin, tämä föffölömö, millä mä nyt on aloittanut nämä mun videot. Kaverin kanssa sitten kutsunut Ted Levine ja Ted föffölömö Levineksi, koska se on just tämä mumina puhetyyli, millä se puhuu. Ja varsinkin Manglerissa tämä on niinku huipussa, että se saattaa justiinsa Jurassic World 2:ssakin puhua tohon tyyliin, ja uhrilampaassakin. Niin se on ihan huipussa tässä näin. Vahva suosittelu, ei niinku Stephen Kingin parhaita, tähän liittyy paljon sisäpiirivitsiä. Tämän sijoittaminen tällä listalla oli todella hankalaa, mutta pari leffaa tällä listalla on sellaisia, että nämä saattaa niin kuin tässä vuosien varrella mennä paljon niin kuin korkeammalle. Ja Mangler saattaa olla niitä, mutta tässä on kulunut hetki aikaa, kun on viimeksi kattonut Manglerin. Ja on hyvin mahdollista, että jossakin Roskaleffa-maratonin videossa käsitellään tarkemmin tätä Mangleria. Mutta joo, tässä näin. Hullunkurinen ysärioutoilu Tobe Hooperilta, missä on vanhaksi maskeratu Robert Englund perseilemässä, Ted Levine kännäilemässä. Ja sitten on tämmönen, no, tappaja mankeli. Tarviiko enempää tässä sanoa, että joo, mennäänpäs eteenpäin, ettei tule ihan liian pitkään niin aina per leffa, niin kuin, per osio. Ja sitten ettei tälle perhana video on lopulta sitten niin kuin yli tunnin mittainen. Mut joo, tosiaan eteenpäin, bla bla bla. Niin, sijalla 19 meillä on elokuva, jota varmasti niin kuin tuskinpa hirveen moni laittaisi top 20, mutta minäpä laitan. Tämä on minulle hyvin ainutlaatuinen tapaus, eikä ole semmoisella niinku so bad, so good meiningillä. Dreamcatcher. Ja jos muistan oikein, niin tähän taisi olla ensimmäinen kirja kautta elokuva, kun Stephen King oli onnettomuudessa, oliko se tuossa niinku vuosituhannen alussa kautta taitteessa, että hän meinasi kuolla, siinä oli kyseessä auto-onnettomuus. Pahoittelut, kun en ole tarkistanut tota tietoa, mutta kuitenkin sitten sen jälkeen, niin tämän onnettomuuden jälkeen tämä oli niinku ensimmäinen teos, mikä häneltä tuli, jos muistan oikein. Ja se, mitä me saatiin, niin oli tämmönen paljon klassista Stephen Kingia yhdistettynä just tämmöseen niinku mikä nyt tämmönen Fear of the Unknown, alien uhkaa, mutta nämä alienit tykkää jostain syystä mennä ihmisten perseeseen. Että siinä elokuvan sisälläkin justiinsa kautta kirjassa niin kutsutaan näitä justiinsa näitä lonkeroalieneita, mitkä menee ihmisten sisälle, sitten sieltä tulee pihalle, niin Shit Weasel nimellä. Mä sanoin, että okei, tää on niin puhasta Stephen Kingia, ja moni naureskelee ja häpeää tätä elokuvaa. Mut, ja tässä on sävy justiinsa välillä niin kuin, huonolla tavalla, koominen ajoittaa ja noin poispäin. Mä en osaa oikeasti selittää, että mulle tää on ihan ok elokuva. Tässä on mä tiedostan, niin kuin, tää on niitä elokuvia, että meillä jokaisella on aina joku semmonen elokuva, että mä tiedostan tän elokuvan virheet niin kuin todella hyvin. Mut jostain kumman syystä
niin mä viihdyn tässä maailmassa ja näiden hahmojen parissa, ja tää on ajoittaa minulle kriipi ja ahdistava. Mä oon ihan yksin tässä veneessä, mutta tää on justiinsa niitä elokuvia. Kun esimerkiksi tämä tohtori Morean saari, niin tämä Ysäri-leffakin, että joo, mä tiedostan siinä kaikki nämä virheet, mutta mä vittu, että mä viihdyn just tässä maailmassa, ja tää idea, mikä tässä on, niin mä tykkään näistä näin. Ja by the way, tohtori Morean saarista tuli tehtyä aikanaan tämmönen niin kuin tunnin mittainen video, missä mä käsittelin nää, alle tunnin mittainen, mutta kuitenkin käsittelin nämä kaikki leffat ja sen kirjan, mutta siinä oli just tämä, että käytin paljon videoklippejä ja se olisi ollut sitten vaan helpompi tehdä uudestaan koko video, kun alkaa poistelemaan näitä klippejä, bla bla bla. Mutta joo, tohtori Morean saarista varmasti tuun tekemään joku kerta uuden videon, mutta kun se edellinen oli iso työ ja sitten se YouTube bännäs kautta fläkkäs sen heti näin, niin sitten olivat voi vittu jengevää, että se oli paljon videoklippejä käytetty ja spiikki, niin pitää vaan sitten mennä seuraavan kerran ihan vaan pelkillä screenshoteilla kautta julistekuvilla, että pitää vähän enemmän miettiä ja tehdä muutenkin parempi, mutta joo, nyt mä menin ihan asiat toiseen, mutta joo, tosiaan niin tämä Dreamcatcher on tohtori Morean saaren tavoin just se Ysäri-leffan tavoin just semmonen, että joo, mä tiedostan kaikki niin kuin, että virheet ja minkä takia ihmiset vihaa tätä ja noin poispäin. Ei tarvi erikseen kommenttikenttää alkaa siitä niin kuin saarnaamaan, että joo, sovitaan, että tämä on niin sanotusti huono elokuva, mutta minä viihdyn tämän elokuvan parissa yllättävän paljon just. Tässä on paljon tyhmiä juttuja, mutta tosiaan justiinsa nämä hahmot, maailma ja idea, minkä tää ympärillä mennään, niin tää on minulle ajoittain vaan kriipiä. Mä koitin tässä pitkään niin just purkaa mielessäni tätä näin, että minkä takia tää sitten on niin kriipiä, mutta minä en vaan osaa selittää. Mun olisi varmaan pitänyt ihan just ennen tätä videon tekemistä niin katsoa tämä uudestaan. Että, mutta tää on varmaan niin kuin, semmonen, mikä tullaan myöhemmin myöskin käsittelemään, että mulla on kaveri yllyttämänä mä ehkä tuun tekemään tämmösen niinku en tiedä, onko ehkä tänä vuonna, mutta ensi vuonna niin semmoinen niin kuin epäsuosittu mielipideosio. Että just puhun semmoista leffosta vaan justiinsa, että mistä enemmistö selkeästi ei tykkää, mutta minäpäs tykkään nyt eri syystä näin. Että muutenkin on ollut tämmöinen niin kuin, meininki tällä kanavalla yleensä justiinsa, että enemmän tässä justiinsa halutaan hehkuttaa kuin dissata elokuvia. Ja varmasti tässä listausvideolla tulee paljon sitä dissaustakin, ehkä minun puolta, eikä nyt tarkoita ilkeyttäni, mutta mulla on tällä hetkellä semmoinen vaan aavistus, että minä saatan saada paljon dissausta tämän listauksen kautta näitä, mille sijoille laitan näitä leffoja, mutta joo, eikä mennä taas eteenpäin, ettei taas mennä noin poispäin. Ja siellä 18 meillä on myöskin sellainen elokuva, mitä varmaan moni ei laittaisi tähän top 20 listalle, osaa enää puhua, niin Kujo. Minä en oikeasti rehellisesti tajua. Mä oon kuullut kaikki nämä haukut tästä leffasta. Ja tää on niitä harvoja Stephen King kirjoja, minkä mä oon lukenut. Ja varmaan ehkä siinä osa syy, että minkä takia tää on mulle tehnyt vaikka. Mun mielestä se kirja oli creepy, tää idea muuten. Mä oon koira-ihminen. Ja tää on varmaan näistä Stephen Kingin näistä tarinoista kautta ideoista just niitä näin. Että jos tapahtuisi tosi elämässä, niin tää olisi mulle ihan täys helvetti. Mä oon koira-ihminen ja se, että on tämmönen niinku lutuinen perhanilainen, mitä tietenkin kattoo Beethovenina, kun nää Beethoven 1 ja 2, ne leffat oli iso osa meikäläisen lapsuutta. Niin jos tämmönen lutuinen perhanilainen ja se napsahtaa, se saa vesikauhu vai mikä siinä nyt olikaan, lepakkopuri joo vesikauhuselle, niin se, että se sekoaa täysi, eikä voisi tuolta autosta lähteä, kun siellä on tämmönen iso lutuinen koira, niin siitä on muuttunut tämmönen verenhimoinen tappoja, niin tää olisi niinku meikäläiselle ihan niinku puudasta painajaista. Niin varmaan se on just toi idea, mutta se, että nämä ihmiset, jotka on lukenut sen kirjan, sitten nähnyt elokuvan, nekin niinku tykkää haukkua, että joo, että kaikki asiat on kuullut ja on niinku kuullut perustelut, mutta mä oon vaan niinku, että joo, siis mä nyt koitan ymmärtää, mutta minä en vaan nyt jostain syystä vaan ymmärrä, minkä takia niinku lähes kaikki meikäläisen kaverit, niin vihaa tätä elokuvaa ja sitten kirjastakin on mielipiteet jakaantunut, mutta kun mulle tää menee niinku iho alle tämä elokuva. Et se on ehkä enemmän just toi idea, että se kuvittelee itsensä justiinsa tämä, kun on tää äiti ja poika tuolla autossa, niin se on ehkä kun kuvittelee itsensä justiinsa niiden tilalle, niin joissakin elokuvissa se ei niin onnistu, mutta tässä onnistuu mulla vähän niinku liiankin helposti justiinsa mennä näiden hahmojen saappaisiin ja on niinku ei. Et vaikka niin sanotusti leffa toistaa itteensä liikaa monien mielestä ylipitkään ja noin poispäin, että kuten tää justiinsa tää listan loppupää, niin
ei mitään niin kuin täydellisiä elokuvia, että tämä loppupää on enemmän sellaisia niin kuin OK-elokuvia, kun ei ihan 20 elokuvaa saanut sellaista, niin kuin, että nämä olisi niin 5/5 mestariteokset. Tiedättekö kyllä, mitä tarkoitan? Niin Kujo on just näitä melkein viimeisiä tällä listalla, että on enemmän OK kuin hyvä elokuva, mutta itse saan niin kuin eri syystä sitten enemmän irti, ja siitä puheen ollen, niin sijalla 17 meillä on Maximum Overdrive, on meillä tosiaan sijalla 17, ja tällekin oli niinku tosi hankala niinku Manglerin tavoin niinku laittaa, että mille sijalle mä tän laitan, koska mä oon varmaan just, että tääkin on niitä elokuvia, että joku vuoden parin päästä, niin mä laittaisin tää ihan eri sijalle, tai laittaisinko peräti ollenkaan tähän listalle, mutta tää on vaan niitä elokuvia ton Dreamcatcherin tavoin, että mä en oikein osaa nyt selittää, että tämä on ehkäpä se ajatus siinä, että no, tällä elokuvalla on ehkä niin kuin paras traileri ikinä. Että se on, kun Stephen Kingistä oli tullut Tähti, niin hän on, tämä on se ensimmäinen, ja oliko tämä peräti ainut täyspitkä ohjaus, minkä hän on tehnyt. Niin hän trailerissa vaan niin kuin sanoi justiinsa, että no, jonkun pitää tehdä Stephen Kingin oikein, niin se on itse Stephen King. Että mä oon, vittu, tämä on kyllä mahtava traileri. Niin ehkä se justiinsa, että minkä takia tää tulee katsottua niin kun, ei nyt ihan parin vuoden välein, että mitä mä oon kattonut, onks mä 4 kertaa kattonut tämän Maximum Overdrive, että onks tää niin kun lähempänä 5 vuoden välein, että tää eri tavoin niin kun kutsuu luokseen, niin ehkä se on se just se ajatus, että kaikista tarinoista ja ideoista niin Stephen King valitsi tämän, minkä se halusi ohjata, niin ehkä se on just tätä ihmettelyä, että näin ihanan hölmö elokuva, niin ja tarina, niin tää on se, minkä Stephen King halusi tehdä, että tällä tavalla se halusi, että nämä jutut kuvataan, näin ne kohtaukset syntyy, näin se henkilö ohjaa näitä hahmoja ja tollaista. Tietenkin varmasti, jos hän tekisi nykyään tän uudestaan, se olisi todella erilainen elokuva, koska mielestäni tohon aikahan myöskin tää kokaini maistui Stephen Kingille aika paljon, että kuinka paljon tätä on niin kuin selvinpäin sitten tehty tätä elokuvaa, mutta just se, että kuinka paljon tästä niin kuin on Stephen Kingin ohjaamaa kautta kirjoittamaa, ja kuinka paljon tästä sitten on kokainin kirjoittamaa kautta ohjaamaa, niin tää on justiinsa vaan näitä what the fuck -elokuvia, ja mä oon todella iloinen, että tämmönen todella outo autot herää henkiin -tarina, että tämmönen niin kuin on olemassa, ja pahoittelut, jos näissä aikaisemmissa elokuvissakin ja tulevissa mä en hirveästi puhut tästä tarinasta ja noin poispäin. Se on ehkä tässä, että kun mä en tykkää spoilailla, ja sitten ehkä pian vähän liikaa itsestäänselvyytenä, että kaikki tietää nämä elokuvat ja about mistä on kyse, jotka seuraa tätä kanavaa ja tämmöisiä elokuvia näin. Niin, mutta joo, jos mä en hirveästi niin kuin kerron näistä tarinasta ja haluatte tietää näin, niin sori, menkää googlettamaan nopeasti. Ihan löytyy jo tuo IMDb kautta Wikipedia, joku valasi juoniparilla lauseella ja noin pois. Tämä on lähinnä vaan mun omia mielipiteitä kautta fiiliksiä, kun sen sijaan, että mä alkaisin höpöttämään tätä tarinaa. Mutta joo, Maximum Overdrive, niin näitä niin ihanan pöhköelokuvaa jopa Stephen Kingiltä. Ja tää on vaan justiinsa, tää kutsuu luokseen niin kuin sen X-vuosien välein justiinsa, että niin, tää oli se, minkä Stephen King halusi tehdä ja näyttää esimerkki, kuinka tehdä oikein ja tämmönen syntyi. Ja sitten kun vertaa justiinsa näihin tiettyihin Stephen King -klassikkoihin kautta mestariteoksiin, niin tää on se, millä tää jätkä halusi näyttää justiinsa, että kattokaa se. Näin se tehdään. Ja näin se tehdään. No, siinä onkin hyvä aasinsilta sitten tähän numeroon 16. Nyt te tuutte niin vihaa mua, koska no mä pitkään aikaa en oo halunnut niinku ylipäätänsä niinku näin esiintyä videoita. Mä oon tykännyt pitkään aikaa niinku tehdä näitä spiikkejä, mutta nyt tuntuu, että on vähän pakko niinku äänen ja sävyn lisäksi laittaa vähän sen niinku ystisän ilmemaailmaa kehiin ja noin poispäin. Mutta se, että mulle tällä listalla niinku tää viimeinen NS, toisiksi viimeinen niinku OK-elokuva on monien Stephen King ja Stanley Kubrick-lemppari. Arvasitte oikein. Sori. Hohto, joo. Sori. Siis tää on nyt tosiaan toisiksi viimeinen tämmönen
ok elokuvaa tällä listalla ennen kuin päästään minun mielestä hyvin. Ja joo, siis että joo, ja nyt varmasti moni niin on raivoissaan kautta klikkaa tämän videon, niin että ettäs vittu kehtaat kyllä laittaa hohdon näin alhaalle tällä listalla. Mutta se, että mikä mua on nyt pakko sanoa tähän alkuun, että minä tiedostan, että tämä on hyvä elokuva. Minä olen antanut tälle 1000 mahdollisuutta, ja tämä on se ensimmäinen Stephen King-elokuva, minkä mä oon koskaan nähnyt. Saattaa olla ehkäpä jopa ensimmäinen Stanley Kubrick-elokuvakin, mutta mä en kuulu Stanley Kubrick-faneihin, että nuorempana tää elokuva iski enemmän ja Kubrick iski enemmän, mutta mä oon huomannut, että vuosi vuodelta niin tosiaan niin arvostaminen ja tykkääminen on kaksi ihan eri asiaa. Mä arvostan Kubrickia, mä arvostan tätä elokuvaa ja noin poispäin, mutta se, että mä oon huomannut, että vuosi vuodelta mä tykkään vähemmän Stanley Kubrickista, että on totta kai näitä poikkeuksia, että Tohtori Outolempi ja Avaruusseikkailu 2001, niin ne on elokuvia, mistä mä tykkään tosi paljon, mutta sitten eri syistä nämä eri Kubrick-leffat, niin ei toimi meikäläiselle ja hohto on tämmönen, että sanotaan näin ystävällisesti, että tää oli semmoista niin kuin 3,5 tähden luokkaa niin kuin ollut mulle maksimissa, mutta se, että kun näki tämän ekaa kerran peruskoulussa, niin se oli vaan, että joo, siis se oli ihan ok. Että, ja ne eri asiat, mitkä ei silloin toiminut, niin ne ei mulle edelleenkään toimi. Et sitten Amiksessa ja varsinkin Voima-opistolla 2010, kun menin Voima-opistolle opiskelemaan elokuvaa kautta TV:tä, niin elokuva TV-linja, niin mä huomasin, että just mitä vanhemmaksi tuli, että tää on todella sairaan palvottu elokuva. Niin mä annoin niin kuin monesti mahdollisuuden tälle elokuvalle, mutta mä huomasin, että tää oli niin kuin ensimmäisiä sellaisia elokuvia, että meillä kaikilla on se joku elokuva, että on se hyvä fiilis antanut täysin mahdollisuuden, niin se on hyvä. Niin kuin, että tää on ollut mulle parhaimmillaan se 3,5, mutta nykyään tää on niin kuin hyvässä mielessä lähempänä sitä 3 tähteä. Että tää on ekoja niitä elokuvia, että mä oon huomannut, että mä oon mielellään hiljaa ja nyökytän päätäni, koska se, että kuinka palvottu tää elokuva ja kuinka palvottu on Kubrick, että on näitä faneja, jotka ei kestä minkäänlaista erilaista mielipidettä tästä elokuvasta kautta tekijästä, että noihin aikoihin tuli paljon myöskin näitä niin kuin tosi lojaaleja kautta sokeita Lars von Trier-faneja, ja ne kerrat, jotka on sitten ollut vähän sen niin kritisoiva Kubrickia hohtoa kautta Lars von Trieria kohtaan, niin kuin, no tämmöisiä tapauksia tiedätte kyllä, niin sitten on hirveän paljon tullut tätä, sä et vaan tajua, niin mä joo, sen tämän takia mä en tykkää hirveästi puhua tästä, mutta joo, siis en sano, että tää on huono elokuva, mä en vaan saa tästä niin paljon irti, mitä monet saa, ja sitten jos pitää joitakin juttuja vaan nyt heittää, että minkä takia tämä ei toimi mulle semmoisen kauhun mestariteoksen. Että mä tiedostan niin kuin tämän niin kuin NS-elokuvan tärkeyden ja kulttuurihistoriallisen merkityksen, mutta se, että tässä on vaan näitä tiettyjä juttuja, mitkä niin kuin, en mä sano, että ne on huonoja, että ne on ehkä enemmänkin koomisia kautta turhia. Tämä on varmasti myrkkyä nyt monille kuunnella, ja sitten se, että nyt kun mennään listassa eteenpäin, niin että se laittoi tuon niin kuin ylemmälle siellä, kun hohto, voi vittu mikä toi Ari on niin kuin tyhmä, eikä ole mistään mitään. Siis, tää on näitä elokuvia, mä haluaisin tykätä enemmän. Mulla on niin paljon kavereita, jotka niin kuin palvoo tätä elokuvaa, ja mä haluaisin niin sanotusti nähdä kautta kokea ne samat asiat. No ja nuorempana tykkäsin hiukan enemmän, mutta tää on vuosi vuodelta sellainen elokuva, mä tykkään vähemmän tästä näin. Ja enkä ihmettelisi, vaikka niin vuosien päästä tää ei pääsi edes top 20, koska mä tiedostan, että tässä on moni asia tehty paljon paremmin kuin näissä tietyissä elokuvissa tällä listalla, mutta just se, että mä en vaan saa tästä niin kuin irti, tää on mulle joka kerta hiukan niin kuin ikävempi kokemus, että en tiedä, onko sana tylsä se oikea, mutta se myöskin kun tiedostaa, että kuinka Kubrick rääkkäs näitä ihmisiä. Se, että mä en oikein viihdy tämän elokuvan parissa, mä en viihdy näiden hahmojen, hahmojen parissa, maailman parissakaan niin paljon. Ja sitten just kun tiedostaa sen, että kuinka Kubrick rääkkäs just sitä Nicholsonia ja varsinkin Shelley Duvalia, niin ei mua tule hirveän kiva
fiilis sitä leffaa katsoa. Ja sitten just kun katsoo näitä, okei, ja tuokin kuvattiin miljoona kertaa ja noin poispäin. Ja tässä on paljon hyviä juttuja, yksittäisiä juttuja, että sen takia tämä on tällä, niin kuin ylipäätänsä tällä listalla. Mutta just se, että tässä on myös minun mielestä semmosia kohtauksia, että tämän voisi leikata pois ja kokonaisuus ei niin kuin hirveästi muuttuisi. Tarkoitan toisella parhaimmalla mahdollisella tavalla. Ja sitten nämä tietyt valinnat justiinsa kuvauksen ja musiikin käytön suhteen ja tuollaista, niin mulle on vaan jotkut jutut hiukan koomisia. Että en mä saa niin kuin nauruja, mutta näin ilkeästi sanottuna se on siinä niin kuin nauruja myötähäpeän välimaastossa. Että täällä on oikeasti paljon hyviä yksittäisiä juttuja ja mä tykkään Jack Nicholsonista, mutta en mä ihan tämän roolihahmon kautta tämän roolisuorituksen fani. Että tää on helvetin ikoninen ja ymmärrän minkä takia jengi tykkää tästä. Tässä on näitä yksittäisiä kohtia, mutta se, että eikä nyt ole tarkoitus mikään niinku vääntää veistä haavassa, mutta se, että mä oon tosi iloinen, että elokuva on olemassa, vaikka Stephen King itse ei hirveästi tätä faniita tätä elokuvaa, mutta se, että tästä on syntynyt sitten näitä todella hienoja juttuja, eikä tosiaan tää ei ole mitään dissailua, että tää Simpsoneiden tämä Treehouse of Horror-parodia on mun mielestä niin kuin helvetin hauska, ja ilkeästi sanottuna minulle se on parempi kuin tämä itse elokuva, sori nyt vaan. Ja sitten tämä The Chickening-parodia mun mielestä niin kuin on minulle henkilökohtaisesti yksi hauskimpia juttuja vuosi, mitä mä oon nähnyt, ja varmaan se ehkä johtuu tästä näin, että kun mä en ole mikään hohtofani, mutta joo. Nyt tän elokuvan kohdalla alkaa tulla ihan liikaa pituutta, mutta tämäkin on varmaan ehkä semmoinen keskustelu tähän epäsuosittu mielipideosioon justiinsa, että arvostan, tiedostan, että tämä on hyvä elokuva ja noin poispäin. Minä en vaan saa tästä niin paljon irti mitä muuta. Minulle tämä on ok-tapaus, joka ensimmäinen King-leffa kautta Kubrick-elokuva, eikä tämä ole minua niinku koskaan pelottanut. Että tämä on minulle niinku tosi erikoinen ja ymmärrän erikoinen tapaus ja ymmärrän miksi tämä on monille sitten myös ainutlaatuinen tapaus, mutta joo, eiköhän mennä eteenpäin ja nyt tämä on tietenkin helvetin kiusallista jatkaa sitten tähän 15 ja siitä edespäin, että joo, sä pistit tämän niin kuin korkeammalle sijalle, etkä hohtoa, mutta joo, siellä on 15, meillä on niin sanottu viimeinen OK-elokuva ja sanoisin, että sen jälkeen minulle kaikki on sitten niin kuin aidosti hyviä elokuvia ja siellä on 15, tämä niin sanottu viimeinen OK-elokuva, mikä varmasti on monillekin niin kuin tosi hyvä, kuten tämä toi siis viimeinen OK-elokuva hohto, ja se on monille mestariteos vaan. Joo, tämä oikeasti tuntuu pahalta ihan sanoa ääneen, tai no, en mä nyt se olisi pahalta, tai ehkä just sitä, että kun tämä varmasti tulee nyt herättämään sitä keskustelua, eikä tarkoitus niin kuin olla semmoinen niin kuin ilkeyttä, niin just no niin, alkakaapas nyt kommentoimaan sinne, että kuinka vittu teitä niin kuin raivostuttaa tämä asia, niin, ei ole mitään sellaista tarkoitusta. Tämä on vaan nyt rehellinen listaus, enkä halua mitään vaan valehella justiinsa, että kaikki rakastaa hohtoa, niin mun on pakko laittaa tämä sitten top 3 justiinsa. Ja tämmösiäkin on niin kuullut justiinsa, että ihmiset tekee, että joo, en mä siitä oikeasti niin paljon välitä, mutta se, että justiinsa, että kun ihmiset odottaa tämän elokuvan, että se on tuolla vähintään top 5, niin mutta tiedätte kyllä mitä tarkoitan. Mä halusin vaan tehdä tämän mahdollisimman rehellisesti tämän listauksen, ja tässä varmasti kyllä löytyy muissakin kohdissa lisää puheenaihetta, mutta joo. Siellä 15 tämä viimeinen OK-elokuva tästä, tämän jälkeen sitten kaikki on minulle niin aina hyviä elokuvia, nyt mä alan toista itseäni. Siellä 15 meillä on Silver Bullet, että tässä on paljon hyvää. Minun mielestä tämä on niin kuin minun kirjoissa niin kuin melkein niin kuin aidosti hyvä elokuva. Ja ymmärrän täysin, että minkä takia tämä on monille hyvä elokuva. Mä tykkään tästä ideasta. Tämä on mun mielestä yksi erilaisimpia, niin kuin, hyvässä mielessä yksi erilaisimpia ihmissusielokuvia, mieleen muistuvat hahmot ja kaikkea. Tässä on niin kuin, mulla ei loppupeleissä ole paljon moitittavaa tästä elokuvasta. Gary Busein hahmo on mun mielestä aivan loistava, että mutta ja just tämä twisti ei tule yllätyksenä ja noin poispäin, että tämä ei niin kuin ole minun mielestä hirveän, niin kuin, yllätyksiä ei minun mielestä hirveästi tule tuollaista, niin kuin tarina, hahmot ja maailma, kivaa, mutta tämä on nyt ihan vaan pelkkää siis minua, että tämä tehostetyypin näkökulmasta. Tämä itse ihmissusi, Herran Jumala, siis tämä on hyvin tehty. Mutta tämä designi, niin mä en pääse tästä yli. Tämä on minulle se, että tämä niinku verottaa yhden tähden pois tästä elokuvasta. Tämä voisi olla 4 tähden juttu, mutta tämä on minulle 3 tähden, koska tämä
Tää näyttää ihan vompatilta. Tää on niinku ihan kuin justiinsa, kun mitä onko jotain marsupilaameita jossakin näissä Howlin jatko-osissa, niin se, että kun kuulin näistä justiinsa, että on jotakin marsupilaami-ihmissusi-juttuja ja kaikkea tollasta, niin mä muistan, kun tää kuva oli tullut vastaan ennen kuin mä olin nähnyt tää elokuvaa, ja kun puhuttiin jostakin niinku marsupilaami-ihmissusi-elokuvista, niin mä luulin, että tämä on niinku se, että tää on se joku Howlin marsupilaami-juttu tai joku tämmönen Australian vompatti-ihmissusi. Sitten kun näki tää Silver Bullet, tää itse elokuva, mä, ei jumalauta, se oli tästä näin. Että tämmösiä on tapahtunut aikaisemminkin, että on jossakin niinku leffalehdessä, kirjasto jossakin kauhukirjassa nähnyt kuvaa ja tollasta, no enkä ole sitten niin tarkkaan lukenut, että selaili enemmän, että tuo kuva jäi mieleen justi kirjasta tai netistä tai joku, no tietysti kyllä mitä tarkoitan, niin, mutta sitten ei niinku muistanut, että mihin vitun leffaan se liittyy. Niin tää oli mulle se iso pettymys just, että tää itse ihmissusi, että mä oon, oi herranjumma, tiedän, että ihmissusi ja apinatehosteet, niinku ylipäänsä tämmöset karvaset hahmot, nää on haaste tehdä. Ja selkeästi niinku monella niinku maskityypillä, niin nää on semmosia just, että minä haluan ottaa haasteen vastaan, ja Rick Bakerkin on esimerkiksi ihmissusi Lontoossa jälkeen tehnyt muun muassa tähän Wes Cravenin Cursed-elokuvaan, ja Wolfmaninkin uudestaan nää ihmissusitehosteet, ja sitten Tom Savinikin omia tämmöisiä karvasia olentoja on tehnyt, ja sitten on nämä apinatehostit ja tollaista. Mutta joo, sitten tämä on semmoinen haaste, mitä jengi tykkää niin kuin tehdä uudestaan ja uudestaan. Ja joskus se onnistuu todella hyvin, mutta sitten joskus tulee tämmöistä. Mutta se, että kun mä oon sitten puhunut tästä ihmissudesta, että mun mielestä tämä on aika hööpön näköinen, että tämmöinen bombatti ihmissusi, niin yllättävän moni tykkää tästä. Ja mä oon, okei, joo, en minä nyt ala mitään haukkumaankaan, koska hyvinhän toi on tehty, mutta designi, mutta joo, kiva, good for you, jos tykkäät, mutta tää oli itselle justiinsa näitä niinku ylläreitä justiinsa, että kappas, ihmiset tykkää tästä näinkin paljon, okei, vähän niinku hohto, joo, joo, sori, ei nyt tarkoitus, joo, minä koitan nyt oikeesti tän loppuspiikin aikana unohtaa toi hohdon, että sori oikeesti, että kun joo, mä näen jo yhden nimeltä mainitsemattoman kaverin helvetin närkästyneen ilmeen siitä, että vittu kun et laittanut edes top 10 hohtoa. Joo, mä saan tosta nyt vähän se mielihyvää, kun mä näen ton yhden kaverin ilmeen. En uskalla laittaa tän kaverin valokuvaa tähän videoon, koska varmaan kuristaas meikäläisen saman tien. Ja varmaan nyt siellä moni haluaa meikäläisenkin kuristaa. Mut joo, Silver Bullet, niin mulla ei ole hirveästi niinku miinuksia tästä elokuvasta, mutta muuta kuin toi ihmissu siinä, että ei ole loppupeleissä paljon sanottavaa, että melkein hyvä leffa, mutta mennään eteenpäin. Ja siellä 14, meillä on taas elokuva, minkä moni laittaisi varmasti paljon korkeammalle, Stand By Me. Tämä on hyvä leffa, mutta tässä on Silver Bulletin tavoin, niin kuin, että mulla ei ole paljon sanottavaa tästä näin. Että ehkä se oli vaan ihan pikkiriikkinen pettymys vaan, että kun mä näin tämän, kun oli se hehkutus tämän ympärillä, oli niin valtava. Mä katsoin tämän aika myöhään niin ekaa kertaa, että minkä ikäinen. Tämä on näitä elokuvia, että mä varmasti saisin tästä enemmän irti, jos mä olisin niin kuin pentuna kattonut tämän näin. Mutta kun mä katsoin tämän niin kuin ihan yli kaksikymppisenä niin kuin ekan kerran. Ja tämä on niin kuin, että joo, tämä on hyvä elokuva. Ei mulla ole niin kuin oikein mitään miinuksia tästä näin. Tää on vaan justiinsa siinä hohdon tavoin, minä en vaan saa tästä niin sellaista wow 5/5 elämystä kautta kokemusta, mutta se, että kyllä tää niinku minu iskee niinku kumminkin siinä mielessä, että jos kysytään niinku, että laitetaanko hitto, joo sori tää hohto veitsi haava vääntely, joo sori, siis niinku tää on vaan just, että jos kysytään, että katsotaanko hohto, niin mulla on nää, en mä tiedä. Se ei niinku kutsu mua luokse. Edelleenkin sanoo, että se on ok elokuvaa ja tuollaista, siinä on hyviä juttuja, mutta Stand By Me esimerkiksi on kokonaisuutena minulle sen verran niinku hyvää kautta viihdyttävää kautta tunnerikas kokemus. Että kyllä se just kun kysytään, niinku, että laitako pyörimään. Joo. Ja se on joka kerta niinku ollut sama juttu kuin nähnyt Stand By Me. Että onks mä nyt sen, en nyt muista monta kertaa vaan se kattonut, mutta kumminkin se, että ollut joka kerta fiilis, tämä oli hyvä leffa. Mutta ei mulla tuu semmoisia isompia ehkutuksia kautta miinuksia mieleen, että ja mitä tästä nyt sanoo, kun mitä kaikki on jo niin sanotusti sanottu, että just tämä, että pojat lähtevät niinku tämmöstä niinku, oliko se luokkatoveria vai koulutoveria vai luokkatoveria, niin menee etsimään, että se on kadonnut ja kuulemma kuollut, että hei, oletteko nähdä sen ruumiin? Ja sitten kun ne menee etsimään sen, ja spoilerit, löytää se,
niin luonnollisesti se on vaan, että ei ole enää sitten samanlaisia ihmisiä. Lapsuus loppui siihen näin. Niin mä oon, että huh. Ja tää on justiinsa, nämä lapsinäyttelijät näyttelee tosi hyviä tollaista. Tää on hyvin niin kuin tunnerikas kokemus. Ja se on jotenkin jännää, että nämä Stephen Kingin nämä, justiinsa enemmän nämä draamapainotteiset elokuvat, niin ne on välillä niin kuin isompia justiinsa. Tuottaa niin kuin välillä enemmän kauhua kuin ne itse kauhuelokuvat. Mutta tiedätte kyllä mitä tarkoitan. Tunnerikas kokemus, hyvä tarina ja hahmot. Mutta tää ei ole minulle semmonen 5/5 elokuva. Tämä on hyvä elokuva. Mutta mulla ei ole tosiaan mitään isompia miinuksia, mutta ei mulla myöskään isompia hehkutuksia. Tää oli aika lailla sitä, mitä mä odotin, mutta tää ei ollut ihan niin sellainen mestariteostasoinen juttu, mitä mä odotin niin kuin ekalla kerralla, kun kaikki hehkuttaa tätä maasta taivaaseen, että tämä on niinku... tämähän oli Rob Reinerin elokuva myöskin, että Miseryn ohjaajalta ja tollasta. Ja noin pieni spoileri, Misery on korkeammalla tällä listalla ja odotti vähän niin kuin ehkä samaa tasoa. Niin kuin tältä näin, mutta ei henkilökohtaisesti yltänyt, mutta katoin kyllä, että tämä on niin kuin, näen kyllä totta kai, niin kuin, että tämä on hyvä elokuva, mutta joo, kun mulla ei ole niin kuin hirveästi tästä niin kuin sanottavaa, niin mitä mä alan tässä turhia enempää sitten lässyttää, niin mennäänpä tässä eteenpäin. Niin. Ja tosiaan niin, 14 sijalla meillä oli Stand By Me ja 13 sijalla meillä on Carrie. Carrie, niin kuin, että herranjes, remake, niin älkää sitä kattoko, siitä tulee vaan paha mieli, mutta tämä alkuperäinen Brian De Palman ohjaama Carrie, niin tämä on minulle sitä parasta niin kärkipään Brian De Palmaakin justiinsa, että kun tämä on Stephen King elokuvana toimii, että on hyvä, mutta saa myöskin tämä Brian De Palma justiinsa, miten hän justiinsa näitä pitkiä kameraajoja ja tollaista noin, niin tässä on todella paljon niin kuin hyvää elokuvan tekemistä. Ja oliko tämä ihan niitä ekoja Stephen King filmatisointeja kautta hittejä, vai oliko ihan peräti ensimmäinen, sori en muistanut tarkistaa, mutta tää oli niinku hyvää niinku sitä alkupäätä, mistä niinku startata. Tää lopetus on ihan törkeä hyvä tässä ja sitten just, että miten päähenkilöä voi kannustaa niin paljon. Käy oikeesti niin saamerin sääli. Tää oliks tää Sissy Spacek, mikä hitto mä en koskaan muista niinku sen näyttelijätteren nimeä, että miten sen lausuttiinkaan. Mutta kuitenkin tää naispääosa, helvetti, että vetää hyvän ikonisen roolin ja justiinsa tämä, että miten kannustaa tätä hahmoja. John Travoltakinhan taisi ottaa uraansa niin kuin tällä elokuvalla, jos muistan oikein, mutta tämänkin katsoin aika myöhään loppupeleissä ja sitten oli nämä hehkutukset ympärillä ollut, mutta tämä ei ollut minulle niin kuin pettymys. Mä sain tästä yllättävän paljon irti ja mulla on semmoinen tunne, että kun onks mä niin kuin tämän kerran vaan kattonut, jos muistan oikein, että mun pääni sisällä niin sanotusti paranee tämä elokuva niin koko ajan, että tämä saattaa vuosien saatossa niin kuin nousta tällä listalla niin kuin korkeammalle, että tai sitten mä petyn, en mä tiedä. Mutta tämä tosiaan justiinsa näet, että teki sen verran kivaan ja voimakkaan vaikutuksen, että tämä leffa justiinsa, niin, kun on nähnyt tämän ja mitä enemmän tätä ajattelee, niin tämä oman pään sisällä sitten vaan niin kuin paranee, kun alkaa miettimään justiinsa näitä hahmoja ja niiden välisiä suhteita, helvetin kivaa kamera- ja leikkaustyötä ja tämä tunnelma ja sitten tämä Final Showdown, että Dreamcatcherilla ehkä vähän sama juttu, eikä nyt ole, tämä ei ole mitään semmoista niinku, no, tämä on vähän ehkä huono vertailu, mutta varmaan te niinku tajuatte, kun mä sanoin, että Carrie, niin se mun pään sisällä paranee tämä elokuva koko ajan, niin Dreamcatcherilla ehkä on niinku sama juttu, että sen elokuvan kohdalla ehkäpä justiinsa tämä, että se on minun pääni sisällä parempi elokuva, mitä se oikeasti on. Ja Carrie on oikeasti hyvä elokuva, mutta se koko ajan paranee, ja ehkä mä en ole sen takia pitänyt kiire tätä uusita katselun suhteen justiinsa, että kun on niin helvetin loistava mielikuva tästä elokuvasta, niin pitää se täysin niin kuin oikeassa mielentilassa sitten nähdä. Ja mielentilasta puheen ollen, niin siitä päästäänkin sitten hyvällä aasinsilalla sitten tähän sijalle 12, ja se on uidun lemmikki, niin Pet Sematary. Mä tän ekaa kertaa kokonaan katsoin vasta tossa pari vuotta sitten, ja tää teki minun yllättävän ison vaikutuksen. Tää ei ihan mulla top 10 pääse tää elokuva, mutta ja tää remake tästäkin, niin mä en tiedä hitto, kun näitä huonoja Stephen King remakeja alkaa olla ihan huolestuttavan paljon, mutta just tämä remake, niin ei anneta sille nyt, siitä ei tarvitse puhua, se oli minun mielestä huono elokuva, mutta
Mutta alkuperäinen uinu lemmikkini ja tämä naapuri, se, tämä, mikä esittää tämä Herman Munsterin näyttelijä, niin tämä on helvetin loista. Mä tykkään tästä hahmosta ihan sikana. Tämä on yksi mun lemppari Stephen King-hahmoja, vaikka on tämän elokuvan kerran nähnyt ja se on pari vuotta sitten. Mutta just se, että tämä on mulle niitä harvoja elokuvia, missä Herran Jumala, miten tämä kuolema on läsnä tässä niinku koko ajan. Tämä on mulle niinku, jos ei top 10, top 20, niin ahistavimpia elokuvia. Mä katsoin täysin oikeassa mielentilassa itsekseni, ja oli muutenkin ollut semmonen vähän sen niinku, no, vähän masentunut päivä. Ja sitten oli semmoinen, että nyt tosiaan kiva katsoa ehkä joku tämmönen kauhuelokuva, ja semmoinen, että muutenkin semmoinen fiilis vetää ranteet auki. Niin, se vähän sen ei niin pirteisen olotilaa katsottiin tämähän, niin Herran Jumala, että mä sain paljon tästä leffasta irti. Tämä oli ennen nukkumaan menoa, ja mä olin, joo. Ja sillä hetkellä en tiennyt niin tämmöisen kuin melatoniinin olevassa oloa, mutta se olisi ollut ihan hyvää sinä iltana, koska minä en saanut oikeasti hetkeä unta. Ja tämä on ollut minulle niin kuin viime vuosina yksi isoimpia kauhuleffakokemuksia, että Robert Eggersin The Witch on ollut mulle niin kuin lähivuosina isompia kauhuleffakokemuksia. Ja sitten tämä uinu lemmikki, niin kun katsoo ekaa kertaa, mä oon, että Herran Jumala, että tämä on ahistava ja masentava elokuva. Tähän taisi liittyä justiinsa Stephen Kingin näitä henkilökohtaisuuksiakin paljon. Ja oliko se tämä alkoholismi ja kaikki tämmönen. Mä nyt en muista, oliko jotain muutakin. Että liittyykö tähän justiinsa joku lapsen kuolema, kautta, että lapsi meinas kuolla. Mutta se, että mulla on tommoset hämärät muistikuvat, korjatkaa kommenttikenttää, jos olen väärässä, mutta herra hiessä, tästä tulee vipaat justiinsa, että jotain kamalaa on oikeasti, ihan helvetin kamalaa on tapahtunut tämän kirjailijan niin kuin oikeassa elämässä. Se, minkä takia tämä ylemmäksi onkin voisi saada tämä itse miespääosa, niin tästä näkee, että Herran Jumala, että se yrittää. Ja minua oikeasti vähän niin kuin masentaa se, että miksi tämän miespääosan pitää olla tämä elokuvan huonoin näyttelijä. Enkä ole yksin tässä veneessä, että se on, että mä haluan, niin kuin tässä remakeissä on se ainut hyvä juttu, jos tämä miespääosa oli parempi, ja niin ilkeästi sanottuna se ei hirveästi vaadi paljon, että niin toivoisin, että olisi joku yhtä ikoninen ja mestarillisella tasolla oleva niin kuin miespääosa kuin tämä Herman Munsterin naapuri. Tämä on niin loistava, tämä on niin täydellinen hahmo, roolisuoritus ja näyttelijän valinta, niin mä niin haluaisin elää siinä maailmassa, että tämä miespääosa olisi niin kuin yhtä nappivalinta, ikoninen ja loistava, ja kun tämä hemmetin pentuki, mikä tässä on, kun tämä idea varmaan kaikki tietääkin, että on tämä eläinten hautausmaa ja siellä pystytään herättämään henkiä ja noin poispäin. Tämä on helvetin ahistava, ja tämä epätoivo justiinsa, mikä tämä vanhempien epätoivatta isän epätoivo, minkälaisiin tekoihin se vie justiin, että haluaa sen oman niin kuin lapsen kautta läheisen takaisin. Tämä on niin monella tasolla niin ahistava, ja miten monella eri tasolla tämä kuolema on läsnä. Niin tämä on niitä tarinoita kautta elokuvia, että mä oon oikeasti hiukan kateellinen tälle elokuvalle. Ja tämä on niitä elokuvia, että mun mielestä tämä on hyvä elokuva, mutta just se, että uusilta katseluarvoja oikeasti pistää helvetin ison miinukseen on se just tämä miespääosa, koska kun tämä ei ole pelkästään pettymys, vaan tämä on oikeasti vaan, mä ymmärrän, jos jotkut tykkää, mutta tämä on minulle oikeasti vaan huono. Tämä on mulle niin huono, että tämä on, ymmärrän kyllä, mulla on yksi tuttu, joka ihan niin sanoo, että tämä pilaa tämän elokuvan. Ja mä voin melkein allekirjoittaa tuonne. Tämä on minullekin just semmoinen, että ei saa meri, kun tämän kaiken hienon kokonaisuuden keskellä, niin pitää olla tämä niin kuin liikaa huomion keskipisteenä. Perhana soikoon. Niin, no joo, mä en nyt lähetä tuolle kiukkunarina linjalle sen enempää, mutta joo, uinu lemmikki, niin jos olisi eri miespääosa tässä, niin varmasti rakastaisi tätä enemmän ja olisi helpommin top 10. Mutta joo, eikä mennä eteenpäin. Niin, joo, siellä 11 meillä on Running Man. Tää on näitä elokuvia, että ai niin joo, tää on Stephen King.
Tämä on tosi monen kaverin kanssa, kun on puhuttu parhaista Stephen King-elokuista, niin se on lähes joka kerta. Ai niin, on Running Man, sehän on myöskin Stephen Kingiä. Mutta joo, Running Man on myöskin niitä elokuvia, että mulla ei ole niinku hirveästi sanottavaa tästä. Mä tykkään tästä elokuvasta tosi paljon, mutta katsotaan, että tämä on sitä arskan kulta-aikaa justiinsa. Tämä tuli justiinsa Predatoria, Commandoa, Terminator 2 ja noin poispäin. Jumalattomia jättihittejä. Se semmosia niinku elokuvia, mitkä on ollut silloin kautta nykyäänkin niinku 5/5. Mä tykkään myöskin, Lastentarhakytästä tykkään niinku myöskin tosi paljon. Mun mielestä se on niinku tosi kiva arskaleffa. Identtiset kaksosetkin on mulle. Mutta se just, että tää on niinku Stephen King-elokuvana, tää on mulle niinku hyvä. Mutta tiedätte varmaan mitä tarkoittaa, että tää on, että kun se arskallakin se taso on välillä just niin helvetin korkealla. Tää on niinku, että tää ei arska-elokuvana ihan pääse sinne justiinsa. Tämä on niinku 4/5 elokuva. That's no good enough. Tämä on niinku, että pikkujuttuja puuttuu. Mä haluaisin, että tämä olisi vähintään se 4.5, koska tämä on arska elokuva. Tässä on ei tosiaan mitään hirveä, mitään isoja miinuksia, mutta tämä on just niitä elokuvia, että mä tykkään tästä. Mutta olisi teilläkin vähän niinku semmoinen fiilis, että arska elokuvana ja tohon aikaan, kun tämä ilmestyy, että tämä pitäisi olla hiukan parempi. Tämä pitäisi olla Predator-tasoa kautta Terminator 2 tasoa. Tämä on hyvä, mutta tässä on jokin juttu. Ja se on ehkä johtuu tähän, että jos muistan oikein, että tämä arskahan ei tainnut hirveästi tykätä tästä ohjaajasta, kun sehän taisi olla vähän tämmöinen Direct for Hire, tämmöinen TV-ohjaaja enemmänkin. Niin se vähän niin kuin tuli, niin kuin, että no, tehdään tämä. Se teki enemmän tämän työnä kuin se, että hänellä oli visio. Että siinähän taisi arskalla olla vähän pettymys, kun hän tykkää työskennellä tyyppien kanssa, jolla on niin kuin sellainen luja ote ja tarkka visio. Niin tämä taisi olla semmoinen, joka tuli vaan niin kuin, että hei, sain keikan, tehdään työtä. On kiva, että on työtä. Niin tässä on vähän semmoinen fiilis justiinsa, että tässä on paljon helvetin hyviä tehosteita, varsinkin tehostetyypin näkökulmassa. Tässä on niinku, tässä on tää yksi parhaimpia pään ampumisia kautta räjäytyksiä, mitä on tehty, koska tää on niinku liikkeessä tapahtuu tää yksi tehoste. Ja kuinka monesti tämmöiset tehostet tehdään, kun se niinku tehoste kautta uhri on paikallaan. Täällä on paljon tämmöisiä yksittäisiä pikkujuttuja, että vittu toi on muuten hyvin tehty. Mutta sitten just tää, että kokonaisuuteen tuo, joo, nyt kun tätä katsoo sillä ajatuksella, että tää on TV-tyyppi tehnyt, niin tässä olisi voinut olla tietyillä alueilla vähän enemmän mielikuvitusta käytetty, muun muassa teknisen puolen puolella ja noin poispäin. Että hyvä leffa, ei loppupeleissä isoja miinuksia. Tämä on vaan just se, että toivoisin vaan, että tämä olisi hiukan parempi. Tämän pitäisi olla se justiinsa sitä arskan ihan kärkipäätä, mutta ei ihan pääse. Mutta joo, tiedätte varmaan niin kuin mitä tarkoittaa, että ei ihan top 10 päässyt, ja nyt tämän leffan jälkeen tullaan tämä, niin tämän jälkeen päästäänkin tuo top 10, ja nyt varmasti sitten siellä monet lentelee ranteita auki, että vittu kun se on valinnut tämmöisiä tänne saatana, eikä Hohto tai Running Man päässyt tänne perkele, tai Stand By Me perkele. Joo, että nyt alkaa tämä niin sanottu mukava puolisko sitten näin. Mutta joo, Running Man, hyvä leffa, mutta ei paljon miinuksia, mutta ei myöskään niinku ton Stand By Me tavoin, niin ei mulla tule semmoista niinku superhehkutusfiilistä tästä elokuvasta. Mutta joo, eiköhän mennä tähän top 10 ja nyt alkaa sitten nämä itselleni, tarkoittaa se parhaamman mahdollisella tavalla, ne, minulle ne tärkeimmät Stephen King-elokuvat justiinsa. Ja 10 sijalla meillä on Christine. Ja tämänkin katoin ekaa kertaa vasta pari vuotta sitten. Ja tää oli niinku, mä katoin monttu auki tätä elokuvaa, hetkinen. Niin tää oli niinku John Carpenterille lainausmerkeissä vaan keikka. Että The Thing oli iso floppi, niin hänellä oli vaikeuksia löytää töitä, niin hän sai keikan Christine. Ja jos hän on tehnyt tämän niinku sillä asenteella, että ei ole mitään isompaa intohimoa ollut, vaan automaattivaihteella keikka, niin tässä näkee, että herra jeestas, että miten John Carpenter on ilmiömäisen hyvä elokuvan tekijä. Tämä on niinku yksi parhaimpia Stephen King-elokuvia. Ja justiinsa tämä idea, että no jos et tiedä, mä en muutenkaan halua spoilata mitään, mutta just että mä en ollut liikoja myöskään kuullut tästä elokuvasta, tästä pääideasta mulla oli niinku hahmotus. Mutta just se, että miten tämä on kuvattu, taas kerran John Carpenterin musiikit, just se, että miten tämä jätkän tyyli sopii yllättävän hyvin tähän Stephen King-maailmaan. Ja just se, että miten Stephen King on kirjoittanut nämä hahmot ja miten John Carpenter näitä ohjaa, niin mä sanoin, herran jestas, että mä viihdyn tässä maailmassa. Ja just tämä John Carpenterin musiikki antaa ihan täysin erilaisen sävyn. Ja
Tässä on niinku tämmöistä niinku praktikaalitehosteista. Tässä on tämä Kristiin tämä auto, kun no, pieni spoileri, kun se on pistetty lyttyyn eri syistä. Ja sitten kun se niinku tulee takaisin kasaan. Tämä tehoste, miten on tehnyt, tämä on yksinkertaisuudessaan niin hieno ja nätti ja katsottavaa. Tämä oli sellainen, että kun mä näin tämän tehostekohdan, niin mä kelasin heti taaksepäin ja katsoin uudestaan, jumalauta, että tässä on niinku tämmöisiä yksittäisiä kohtia, että jumalauta, että oli nätti kohtaus kautta tehoste, minäpäs kelaan taaksepäin. Tässä on nämä tietyt jutut, joista mä saan niinku todella paljon irti ja mä tuun niin tosi hyvälle fiilikselle. Niinku, mä tuun tosi hyvä fiilis, kun mä katson tätä elokuvaa justiinsa. Mutta jos et tosiaan tiedä paljon mitään, niin katso sokkona tämä näin. Mun mielestä todella aliarvostettu John Carpenter kautta Stephen King -elokuva, ja tässä varmaan sitten taas ihmiset, että jaha, pitäisikö tommosen jätkän sanan luottaa, joka laittaa hohdon sijalle 16. Joo, minäpäs koitan nyt lopettaa noihin toistellut, ettei tästä tule ihan liian pitkä. Tässä, mä koitan pitää nyt vähän vauhtia tässä loppua, koska tässä varmasti nämä loppupään elokuvat on semmoisia justiinsa, että tarviiko hirveästi lisäillä, kun kaikki on niin sanotusti sanottu, mutta mä veikkaan, että parin leffan kohdalla voi olla, että mitä vittua ja juttua riittää. Jos ei tässä, niin sitten kommenttikentässä saattaa tulla, mutta joo. Ja tossa onkin hyvä sitten taas niin kuin hieno ponnahuslauta sitten meidän seuraava elokuva. Siellä 9 mulla on Thinner. Minä aidosti rakastan tätä elokuvaa. Ja se, että miten on niin kuin kuullut tästä elokuvasta semmoisen, nee, no se on nyt on sellainen ja tuollaista. Ja siitä käy kovin kauan aikaa, kun minä katson tämän ekaa kertaa kokonaan. Ja herra jestas, että kun minä rakastan tätä ideaa niin ylin kaiken. Mun mielestä tämä sävy tässä on ihan täysin kunnossa. Että tämmönen justiinsa on tämmönen läski asianajaja, joka niin kuin joutuu onnettomuuteen mustalaisnaisen kanssa. Ja sitten nämä mustalaiset laittaa tälle läskille asianajajalle sitten niinku kirouksen, että hän sitten alkaa laihtumaan. Ja se on aluksi niinku hauska juttu, mutta hän laihtuu niin kauan, että hän lopulta niinku kuolee. Me aletaan mennä lähelle niinku luurankoa. Tämä on samaan aikaan hauska ja creepy tämä idea. Ja sitten varsinkin niinku maskeeraajan näkökulmasta, niin tämä on niinku todella ilo katsoa. Mun mielestä nämä maskitehosteet on niinku suurimmat osin hyviä. Tämä yhden jätkän vanhennusmaskeeraus, niin tämä on, että miksi ette oikeasti löytäneet, ette ne. Mitä mä oon aikaisemmin puhunutkin justiinsa, että aina ei kannattaisi liikaa luottaa näihin vanhennusmaskeerauksiin, vaan ettikään vanhempi näyttelijä. Mutta tämä niinku Ysärillä oli tämä Eddie Murphy läskipuku, joka ketosi, niin tämä lihavuusmaskeeraus, tämä on hyvin tehty. Ja mä tykkään tämä, oliko tämä pahoittelut, jos muistan tämän nimen verran. Onko tämä Robert Burke, tämä Robocop 3, Robocop, niin mun mielestä aliarvostettu näyttelijä. Ja herra jestas, että kun tämä jätkä säteilee, mun mielestä tämä on loistava roolisuoritus. Että ei ehkä niin kuin 5/5, mutta se näkee, että tämä jätkä on ihan liekeissä. Ja tämä energia, mikä tällä on, tämä selkeästi nauttii tästä roolista, että on just on näitä. Tämä on no, pitää nyt luonnollisesti olla tämmöisen roolin varten niin kuin laiha ja pitkä jätkä näin, että nämä vaan maskeeraukset, mitä siis sanon vanhennukset, että alan sössöttämään, niin nämä maskeeraukset, mitä on tehty, että saadaan tämä laihutusjuttu toimimaan, että se onko pian niin kuin luuranko, ja varsinkin tämä läskimaskeeraus näkee, että herra jeesus, kun tämä jätkä säteilee kuin raskaana oleva nainen, tämä on ihan liekeissä, niin kuin, että sitten kun se just mässyttelee ruokkaa ja tuollaista, niin koko ajan katsoo, että onkohan sillä pieni stondis päällä, tämä jätkä on vähän liikaa liekeissä. Niin kuin, että tekisi vielä niin kuin huuta vähän, että rauhoituu. Tämmöiseen elokuvaan niin ei sun tarvi laittaa noin paljon niin kuin energiaa kautta panostusta. Tiedätte kyllä, mitä tarkoitan. Tämä on ihana hölmöelokuva. Minä saan tästä ideasta ja tehosteista ja tämän Robert Burgen roolisuorituksesta niin kuin yllättävän paljon irti. Minä yksinkertaisuudessaan rakastan tätä elokuvaa, ja tämäkin on näitä elokuvia, että tämä varmaan saattaa vuosien saatossa nousta jopa ylemmäksi, jos tällä listalla, jos se on mahdollista, koska tämä herra jestas, nämä loput elokuvat, mitä tässä käsitellään, niin nämä järjestystä on tosi hankala niin kuin muuttaa, mutta just se, että ehkäpä niin kuin haluaisin, että olisi niin kuin, korkeammalla tällä listalla, ehkä enemmän sen takia, että ihmisiä ärsyttäisi. Mutta joo, tämä Thinner on semmoinen elokuva, että tämä mulle koko ajan vaan paranee, ja
tää on niitä, että herra jestas, silloin mä kaduttaa, että mä en kattonut tätä näin. Silloin peruskouluaikana, ala-asteaikana mä en tykännyt katsoa kauhuelokuvia paljon. Mä käsittelin, puhunkin tosta tuolla mun top 10 lapsuuden trauma-elokuvat videolla, että että mulla ei, muun muassa Alien 3 oli niitä porttielokuvia, kauhuja tollaista, että mua harmittaa, että mä en kattonut tätä pentuna, koska mä muistan, että mä näin muun muassa niin kuin R-kioskin hyllynä tämän VHS, ja mulle toi kansi oli ihan liian jännittävä jostain syystä. Mulla tuli vaan semmoseen paljon rujompia mielikuvia justiinsa, että nyt me nähdään, niin kuin, että se laihtuu niin laihaksi, että alkaa sisäelimet näkyä ja kaikkea muuta tommosta. En tiedä, mutta mua kaduttaa, että tämä elokuva ei ollut osa mun lapsuutta kautta nuoruutta, koska minä haluaisin, että minulla olisi vielä myöskin nostalgiapisteenä tähän elokuvaan. Mutta se, että minä tykkäästyin kautta rakastuin tähän elokuvaan ilman nostalgiaakin, niin ai. Että hauska, niin kuin ison rahan B-elokuva. Ja tämä on, kun puhutaan Stephen Kingistä, että miten hän yhdistää joku tämmöisen hölmöstä aiheesta tekee kauhua, niin minulla tulee muun muassa Tinner mieleen. Tämä on elokuva, josta ymmärrän täysin, että jotkut ei tykkää tai on vaan ok. Minä olen yksin tässä veneessä. Tämä on minulle sitä 4,5 tähden tasoa. Vittu, kun laitat siellä 16 hohtoon. Joo, eikä mennä eteenpäin. Joo, siellä 9 meillä oli Tinner ja siellä 8 jaetulla sijalla nämä uudet It-elokuvat, 1 ja 2. Miniseries, se mikä tuli siinä ysäri alussa, niin mä ymmärrän miksi moni tykkää sitä, mutta minä kunnioitan enemmän kuin tykkään sitä. Tim Curry on helvetin ikoninen, mutta just tää Bill Skarsgård, niin miten se näyttelee tää Pennywise, ja mä tykkään oikeesti niin todella paljon tästä roolisuorituksesta. Ja tässäkin on taas kerran, että jotain 1 ja 2, monihan tykkää haukkoa tätä 2 ja mä ja kakkosessa, ja oikein, mä en ole kirjaa lukenut, onko ja kuullut justiinsa mitä kaikkia herranjestas kohtauksissa kirjassa on ollut, ja ihan hyvä vaan, että on jätetty pois näistä elokuvista, mutta taas kerran, tämä idea, maailma ja hahmot, mä viihdyn tässä maailmassa niin paljon ja näiden hahmojen seurassa, että tässäkin justiinsa, 1 on se parempi kokonaisuus, ja 2, niin se on hankala lopetus, kuten kirjassakin, mitä on kuullut, ja mä tykkään vähän niin kuin sitä, että tämä 2 vähän vitsailee tämän yhden hahmon kautta, että miten kirjojen kautta leffojen lopetukset on helvetin hankalia, ja sitten tästä tulee myöskin itse Stephen King tekee cameon, ja sen cameon kautta myöskin puhuu. Mä tykkäsin tosta noin, että ymmärrän kyllä, että miksi moni ei ole tykännyt tästä 2 niin paljon, ja monien mielestä yli pitkään noin poispäin, mutta se, että 1 kohdalla ja varsinkin 2 kohdalla mä tiedostan nämä niin sanotut ongelmat ja kompuroinnit, mitä täällä on, mutta se on siinä, että minua ei haittaa. Tää on niitä elokuvia minulle, tää 1 ja 2. Mä tykkäsin näistä yllättävän paljon. Justiinsa nämä maailma, idea ja hahmot. Viihdyn näiden parissa tosi paljon. Yllättävän paljon. Mä en oikeasti kuvitella, että mä tykkäsin tästä niinku 1 ja 2 näinkin paljon. Ja jostain kumman syystä, jos mun pitäisi valita, niin eri syistä 2 mä tykkään hiukan enemmän kuin 1, vaikka tuokin on, että suurin osa ihmisistä on niin kuin ihan täysin eri mieltä. Huomasitko 2 siinä ja siinä 6? Ihan sama, että molemmissa tykkään lähes yhtä paljon ja noin poispäin, mutta joo, mulla mitä sanoa justiinsa, kun kaikki on jo sanottu näin, että monille nämä on jakanut mielipiteet, että se taitaa olla justiinsa keskiarvollisesti 1 ja 2 hiukan enemmän plussan puolella, mutta minulle nämä on niinku viime vuosien kauhuelokuvista, niin minulle henkilökohtaisesti niinku isompia yllätyksiä. En sano, että tämä olisi niinku pelottava, vaan tässä on paljon kivoja juttuja. Tämä on minun mielestä niinku sitä viihdyttävää kauhua, että on kliseitä täynnä ja tollaista noin hällä väliä. Tässä on ajoittain justiinsa kivoja näitä hahmoja, eri kohtia, tehosteita ja tuollaista. Ja varmaan tässä on myöskin se, että mä aikoinaan piirsin, mulla ei ole nytten, mä en ole kotopuolessa käynyt tuossa hetkeen, mutta jos olisin ajan kanssa etsinyt, olisin varmaan etsinytkin. Mä aikoinaan piirsin semmoisen kauhupelle-kuvan just, missä samalla on design, että pellen hymy, niin se menee noiden niinku silmien läpi. Niin siinä on niitä harvoja elokuvia just, kun osoittaa sanoa, hei, mun piti tehdä toi. Niin, mutta se ei haittaa, mä oon iloinen, että tuo design on olemassa. Niin se on ehkä just siinä, että tässä on niinku näitä tiettyjä juttuja, että on iloinen, että nämä on tuolla. Että, mä inhoon sitä, että kun yleensä puhutaan, hei, tiedätkö muuten, miten mä tekisin tuon?
niin että se on laittaisi niinku henkseitä paukutella, että miten mä tekisin eri tavalla. Niin mulla tuottaa niinku paljon sitä hyvää energiaa siinä, että mä itse tekisin just samalla tavalla. Ja mä oon siitä iloinen, että tuo on myöskin tehty. Eikä siinä vaan, että voi vittu, joku teki sen ennen mua. Vaan iloinen, että minä olisin itsekin tehnyt tuon ja tuon tismalleen samalla tavalla. Ja mä oon niin iloinen, että oi. Ja mä en oo tarkistanut, mutta onko se niin, että tuleeko tässä nyt prequel-elokuvaakin tulee tälle? Ja jos tulee, niin kun mä katsoin aluksi, että tämä on joku feikki mainos tästä aiheesta, tulee It Prequel. Oliko se tuossa eilen illalla, kun kuulin just, että hei, tulee uusi IT-elokuva. Ai se ei ollutkaan mikään fan-edit tai fan-trailer-juttu tai joku tämmönen funny-postaus, että tuleekin näköjään uutta IT-elokuvaa tai prequelia, että miten tämä Pennywise syntyi, vaan. Okei, hei, siinäpähän tulee, koska minä tosiaan viihdyn tämän maailman parissa ja Pennywisen parissa yllättävän paljon, niin lisää vaan. Ihan sama. Vaikka on tämmöistä Hollywood niin kuin helvetin rahastuskoneistusjuttua ja tuollaista noin, että nyt vaan lypsetään tätä lehmää, koska sieltä saadaan rahaa tästä rahalehmästä, niin joo, ihan sama. Minä viihdyn niin paljon tässä maailmassa ja tämän Pennywise-juttujen parissa ja tuollaista noin tämmöistä. Osit välillä, kun mennään kosmisen kauhun puolelle, body horror elementtejä ja muuta. Tässä on niin semmoisia pikkujuttuja siellä sun täällä, mistä minä saan yllättävän paljon irti. Niin. Mut joo, eiköhän mennä eteenpäin, koska huomasin, että minulla alkoi tulla vähän vaikeuksia niin kuin keksiä tästä juttua niin kuin lyhyesti, koska tämä on niitä juttuja, että ehkä saattaisin joku kerta, en ehkä videolta tekisi, mutta se, että joskus sitten jossain vaiheessa, kun alkaisin tekemään niin kuin live-lähetyksiä, niin tämä on semmoinen, että mä haluaisin niin kuin ihan jutella ihmisten kanssa tästä, kun sen sijaan, että mä tekisin video. Tiedättekö, mitä tarkoitan? Niin, tämä on varmasti semmoinen aihe, että mä tuun tekemään, varmaan sitten, jos tulee se uusi It Prequel-leffa, niin tekisin varmaan live-lähetykset. Voisi teidän seuraajien kanssa sitten vähän niin kuin jutella tästä aiheesta, että mitä ajatuksia nämä kaikki It-filmatisoinnit ja Pennywise herättää. Mutta joo, eiköhän mennä eteenpäin. Ja siellä 8 tosiaan meillä oli It 1 ja 2 jaetulla siellä, ja siellä 7 meillä on Shawshank Redemption, avainpakoon, ja tietenkin tämä avainpakoon ei ole se koko nimi, mä en viitis sanoa sitä, vaikka se kaikki tietää, koska mua vähän ärsyttää, että sen nimi spoilaa elokuvaa, ja no näin, ei ole tietenkään ainut elokuva historiassa, koska mua on kyllä välillä huvittaa, että mitä ihmiset on ajatellut sillä hetkellä, kun on nimennyt elokuvia, että ne spoilaa elokuvaa tai julisteita tekee. Esimerkiksi tämä klassinen Apinoiden planeetta juliste, niin kuin Herran Jumala. Mutta joo, Shawshank Redemption, niin todella hyvä elokuva. Mutta onko tämä niinku edelleenkin IMDb:n top 250 listalla siellä ykkönen? Onko tämä niinku se kaikkien aikojen niinku paras elokuva? Ei. Mutta onko tämä hyvä elokuva? On. Mun mielestä tämä on tosi hyvä elokuva. Mutta tämä ei ihan pääse niinku parhaammaksi Stephen King-leffaksikaan, että mulla on justiinsa, no näette sitten tästä listasta, mitä mä oon valinnut tänne. Että varmasti monen kanssa te olette niinku samaa mieltä, mutta sitten saattaa olla tämän listan loppupäähän, kun mennään, niin siellä on yksi tämmöinen leffa, että mitä helvettiä, Ari. Mutta joo, tämä on niinku taas, niinku, että no, tämän mä pidän tosi lyhyenä, koska just mitä tässä sanoa, kun kaikki on jo sanottu, että mäkään voi niinku ylistää tätä leffaa niinku tarpeeksi näin, että tämä on todella hyvä elokuva, mutta ymmärrän täysin, että minkä takia tämä elokuva on monen ihmisen tällä niin kuin top 10, ne on kaikki aikojen parhaat leffat listalla. Että minkä takia tämä ei ehkä pääse mulla niin kuin hiukan korkeammalle tällä listalla, niin uskokaa tai älkää, niin hahmot, että tämä pahoittelut, jos mä muistan väärin, mä tuli aivopiirrot. Oikko tämä Clancy Brown, tämä vartija, tämä näyttelijä? Tämä on mun mielestä niin kuin elokuvan parhaimpia hahmoja. Vähän niin kuin Starship Troopersissakin tämä jätkä. Mutta tätä olisi voinut olla vähän enemmän, niin kuin kolmiulotteisemmaksi tehdä. Että, kun katsotaan Stephen King-elokuvasta, tämä on hyvin kirjoitettu ja ohjattu ja kuvattu elokuva. Tämä on tunnerikas kokemus, mutta nämä hahmot ei ole yhtä täydellisiä kuin monessa muussa Stephen King-filmatisoinnissa. Frank Darabont on ihan törkeä hyvä tekijä. Ja se, että tämä on hyvä elokuva. Tämä on siinä, että mä tykkään näistä hahmoista, mutta mä haluaisin hiukan enemmän tykätä näistä hahmoista. Just tästä Tim Robbinsin ja Morgan Freemanin hahmoista. Että ehkä tässä on se, että mä toivoisin, että olisi enemmän Morgan Freeman-leffa kuin Tim Robbins. Että Tim Robbins on hyvä, mutta se on, että mä en ihan saa siitä niin paljon irti. Mä en niin paljon siitä välitä, kuin pitäisi välittää. Mutta kumminkin välitän. Ja tiedätkö, mitä tarkoittaa? Tää on enemmän semmoista justiinsa, että
pilkunviilaamista tämän elokuvan kohdalla nämä miinukset, koska ne ei ole oikeastaan niin kuin miinuksia justiinsa. Tämä on hyvä elokuva, lähes 5/5 elokuvaa meikäläiselle, mutta just se menee ehkä vielä nippanappa siihen 4.5 justiinsa, mutta joo, mulla ei ole oikein mitään uutta sanottavaa, kautta mitään hirveän mielenkiintoista sanottavaa muuta kuin, että tämä on hyvä elokuva. Mutta joo, mennään eteenpäin ja siellä 6, meillä on toinen Frank Darabont elokuva, The Mist. Ja tää aikoina kun tuli, niin tässä huono CGI oli sellainen just se, mistä paljon puhuttiin ja se vähän imasee pois elokuvasta. Muuten mä niinku tykkäsin niinku yllättävän paljon tästä näin, mutta sitten kun sain kuulla, että tästä oli mustavalkoinen versio, että oli alun perin tarkoitettukin mustavalkoiseksi, niin herran jumala, että tämä erisys ja tämä elokuva parani todella paljon. Nämä CGI ei pomppaa niin paljon. Se huomaa, miten tämä on värimääritelty, kautta suunniteltu puvustus, kuvaus, valaisu. Niin tämä on suunniteltu mustavalko elokuvaksi. Niin se on just jotakin, niin kuin, että en nyt oikein tiedä mitä sanoa. No on sellainen, että jokin tässä tökkii näin. Niin se näkeekin, että niin tämä ei ollut värilliseksi suunniteltukaan. Niin sen takia tietyt jutut vähän tökkii ja varsinkin CGI. Mutta tämä on niin kuin just se, että jos pitää meikäläiseltä justiinsa niinku just on 16 siellä hohtojutun jälkeen, jos te annatte, jos niin, minulla on mitään mahdollisuutta, että kuuntelette edes, kannattaa tämä The Mist katsoa mustavalkoversio. No, tää on todella nättiä atmosfääristä kauhua, just mikä toimii mustavalkoisena tosi hyvin. Nämä creature designit on tosi hyviä, että muistaakseni tällä design puolella taisi olla tää Hellboy sarjakuvan luoja Mike Mignola taisi olla jollain tavalla mukana näissä design puolella. Tässä on kivaa just tää on sitä Stephen King Lovecraft-aluetta, tää Fear of the Unknown, että alkaa tulla vaan toisesta ulottuvuudesta just näitä erilaisia näitä örvelöitä, että mulla on se fiilis just, että tässä on niitä tiettyjä samoja juttuja, mitä mä saan irti esimerkiksi tuosta Dreamcatcherista. Että on ne toinen ulottuvuus, tätä kosmista kauhua ja tollaista. Mutta tämä The Mist tekee tämän niin kuin melkein niin kuin mestarillisella tasolla. Ja tässä on elokuvahistorian yksi mun mielestä niin kuin rohkeimpia ja munakkaimpia lopetuksia. Että tämä on todellakin sellainen lainausmerkeissä feel good movie. Että mä oon niin kuin, että herran jumala. Niin kuin, että tämä on ajoittain ahistava, mutta sitten loppua koen vittu, että tää on masentava haamu. Ja tässä on myös mulle yksi näitä lemparin Stephen King pahiksia. Tämä uskisakka, mikä tässä on, herran jumala. Että tiettikö sen tunteen justiinsa, että kun hittu, kun mä rakastan vihata tätä haamua. Ja tää näyttelijä vetää sen tämän roolihaamun tosi hyvin. Niin tämän pahiksen ansiosta niin näitä roolihahmoja tsemppaa sitten vielä kahta kauheemmin. Että hitto tää helvetti, minkä ympärillä on tää hemmetin usva ja tullaan niinku hirviöitä tuolla Saamerin sumun seassa. Ja tuolla tää tilanne on muutenkin hirveen paska ja perse, että ollaan täällä kaupassa ja pelätään, että toi lasi menee rikki, että siellä tulee hirviöitä läpi toisesta ulottuvuudesta. Mutta pitää tämä paska vielä kokea siinä, että on tämmönen justiinsa uskisakka, mikä sitten käännettää niinku ihmisiä justiinsa ei-uskovaisia vastaan. Että se on niinku, että se vaara on niinku niin tällä ihmisten porukan sisällä, että on niinku rakennuksen ulkopuolella. Niin mä että hitto, mikä tää tilanne ja ympäristö, ei hyi helvetti soiko. Niin että vältelkää värillistä versiota. Mustavalkoversio on niin kuin paljon parempi versio minun mielestä. Että, ja on niin iloinen, että ylipäätään se versio on niin kuin olemassa. Kun muutenkin tuntuu, niin kuin, että nykyään niin kuin nämä mustavalkoelokuvia, kun niitä näkee ihan liian vähän. Että sille on niin kuin monesti just se hyvä syy, että minkä takia tietyt elokuvat toimii paljon paremmin mustavalkoisena. Tietysti kyllä mitä tarkoitan, mutta joo, nyt ollaan menee ihan muille alueille. Niin meikään mennä nyt taas eteenpäin, että tästä videosta tuli ihan liian pitkä. Siellä 6 oli The Mist, ja nyt päästään top 5. Ja tämä saattaa olla semmonen justiinsa, mikä on monien mielestä niin kuin ymmärrettävä top 5, mutta joo. Siellä 5 meillä on Misery, eli Piina. Tästäkään ei ole hirveän kauan aikaa, kun mä katson tämän kokonaan. Tai saatan muistaa väärin, kun mä nyt oikeasti koitan tässä miettiä, että
Oliko tää näitä elokuvia, että mä olin kattonut tän ala-asteella tai vaan osittain, ja sitten vaan niinku vuosia myöhemmin sitten katoin ekaa kertaa, tai sitten että mä olin vaan unohtanut. Tiedättekö mä, mitä tarkoitan, niin kuin, että mä en oo 100% varma, että näinkö mä tän peruskoulussa niinku osittain tai kokonaan, mua hämärät muistikuvat, ja sitten niinku, että mut kuitenkin se niinku ns. Ensimmäinen ehjä kokonainen kokonaisuus katselukerta, hitto kun osaa enää puhua, niin se tapahtui tossa ei kovin montaa vuotta sitten, mutta herran jests, että tämä on hyvä elokuva, niin kuin, että mitä voi nyt päätelläkin top 5 päästä, niin tässä vaiheessa uskaltaisin niin kuin sanoa, että nämä niin kuin loput elokuvat tällä listalla, niin ne on joko 5/5 tai 5-, tai eikä huonona päivänä 4,5 tähteenä, ja tuo on siis kohteliaisuus, että mutta just ja Misery, Piina, mitä tästäkin sanoo, kun kaikki on jo sanottu, mutta tässä just James Caan ja sitten tämä, voi hitto vielä, pahoittelut, minä nyt unohdin tämä naispääosan nimen, mutta laitan tuohon teksti kumminkin. Jos puhutaan niin kuin, parhaimmista naispääosan rooleista, niin tämä on varmaan sitä top 10 luokkaa. Mä oon, että herra jestas, että tämä nainen on sekaisin ja sillä justiinsa hyvällä tavalla. Justiinsa, että miten niin kuin se, nämä tunteet aaltoilee sillä niin kuin se, tosi herttaisesta ihmisestä just tähän niin kuin hirveeseen kauhuun ja hulluuteen ja tollasta noin. Ja tämä James Caankin just niin kuin näyttelee tätä kirjailijaa, joka on loukkaantunut auto-onnettomuudessa, tämä pakkomielteinen hullu fani, joka pitää sitä huolta. Tämä on niitä top 10 elokuvia, että miten mua voi tämä päähenkilö tai miespääosa, miten mua voi käydä niin saatanan sääliksi. Mitä kaikkea se joutuu käymään läpi? Että tässä on niinku yksinkertaisuudessaan niinku tämmösiä mun elokuvissa niinku yleensä pieni spoileri, että kun tämä pitää tämä nainen tämän miehen tässä sängyssä loukkaantuneena, että se voi paasata sitä ja pakottaa kirjoittamaan sen unelmiensa kirjan kautta jatko-osaan, niin että kun se perhana, kun se tämän jalan teloo näin, kaikessa yksinkertaisuudessa ja tylyydessä, tämä on niin näitä juttuja, että on hyvin vittu, kun mä en pysty katsomaan, kun tuo on niin kivuliaan näköistä, Saameri. Niin tämä on just niin, kun tämä aiheuttaa niin voimakkaita tunteita ja reaktioita yksinkertaisuudessa, tämä on niin monella tasolla niin voimakas elokuva kautta kokemus, että että siinä on just se hieno elokuvan merkki, että vaikka tietää, että se on tulossa, ja noin poispäin, niin se toimii vähintään yhtä voimakkaasti, eli jopa voimakkaammin kuin ekalla kerralla justiinsa. Se, että mitä tämä nainen tekee tälle miehelle ja niin poispäin. Ja sitten justiinsa, kun on tämä sheriff, joka koittaa niin selvittää tätä tilannetta, niin se on just, vaikka tietää, että tulee tapahtumaan se ja se juttu, mutta se on, jaa, perhana, pitää kiirettä ja tuollaista, niin eläytyy mukana elokuvaa justiin tämä. Miten justi saa kannustaa hahmoja ja samaan aikaan just, voi vittu, älä tee sitä, ei, niin, että, oi, ja tääkin just näitä elokuvia, en yhtään ihmettele, vaikka moni laittaa justi saa tämän niinku Shawshank Redemptionin sijaan niinku ykkös siellä Stephen King elokuvissa, todella hyvä elokuva, ja sanat ei riitä kuvailemaan just, miten helvetin hyvä tämä on minulle, ai että, ja mennään eteenpäin, niin siellä 4, helvetin aliarvostettu Stephen King ja David Cronenberg elokuva Dead Zone. Yksi mun lemppari Cronenberg elokuvia, yksi mun lemppari Stephen King ja Christopher Walken, Martin Sheen elokuvia. Se ei kovin kauan aikaa, kun tuli katsottua tämä, ja tämä, oliko se viime vuoden puolella, kun tämä oli talvella vai viime vuoden syksyllä, kun kuitenkin käytiin tuon Lähteenville Andres Passi ja Jere Saarilan kanssa käytiin katsoa tuolla Niagaran teatterissa. Se oli edellisen kerran, kun näin tämän, ja helvetti, että oli kiva nähdä tämä niin kuin valkokankalta niin kuin 35-milliseltä filmiprintiltä näitä. Tämä on leffa, joka mulle paranee koko ajan. Mä taisin viimeksi antaa tälle 4,5, mutta tämä on varmaan sitä 5-, koska mulla ei tule oikeasti mitään miinuksia mieleen. Tämä antaa just Stephen King-leffana kaiken, mitä pitää, Cronenberg-leffana kaiken, mitä pitää, ja yksi mun lemppari Christopher Walken roolisuorituksia, että hän on selkeästi tekee nyt tällä kertaa vähällä paljon, mutta siellä on näitä tiettyjä maneereja, mitä niin kuin toivoo Walken roolisuorituksen. Esimerkiksi tämä, että he's going to break, ja eikä ole tarkoitus, kun osaa Schwarzeneggeriltä. Mutta joo, just tämä, niin kuin, että on onnettomuus ja saada näitä yliluonnollisia lahjoja. Nähdään justiinsa tulevaan kautta menneeseen. Tämä on se tarina kautta hahmo kautta situation, mitä on niin kuin parodisoitu tosi paljon. South Park teki tämän hyvän parodia, tai Eric Cartmanilla on tämä sama kyky, että hän auttaa sitten niin kuin mediona poliiseja, kuten tässäkin elokuvassa. Niin tässäkin on sitten yksi tämmöinen, kun
selvitetään näitä murhia ja kaikkea tollasta. Niin tässä on kivaa tsemppaamisfiilis, mutta samalla sitten tulee välillä semmosia, että leffa hyvässä mielessä hetkeksi pysähtyy, kun tapahtuukin jotain sellaista, mitä ei ole aikaisemmin nähty. Koska yksi näistä leffakuolemista, mitä tässä tapahtuu, ne on just sellaiset pysähtyä hetkinen, mitä äsken mä näin. Mä en ole nähnyt mitään vastaavanlaista missään muualla. Tää oli hyi helvetti, että oli ällö, mutta samaan aikaan olipas myös tyhmä. Onks tuo oli se tapa, millä sä päätit lähteä? Ja tässä on paljon tämmöisiä mieleenpainuvia tilanteita ja sitten just se, että kuinka pitkälle pitää mennä pysäyttääkseen pahan, kun näkee tulevaan. Niin tässä on just näitä tiettyjä ajatuksia justiinsa, mitkä on, että pistää ajattelemaan ja tollaista, että tämä on eri tavoin justiinsa viihdyttävä ja samalla myöskin hiukan masentava elokuva. Että monitasoisesti minulle niinku tunnerikas kokemus ja siitä minä nautin. Mutta toi, kun käytiin lähteville Andres Passi ja Jere Saarlan kanssa, käytiin katsoa toi Dead Zone, niin Ville teki tuolle Videospace-kanavalle siitä videon, niin jos haluatte kuulla tosta enemmän, että mitä mieltä oltiin leffasta näin, niin mä laitan linkin tuohon alas kuvailukenttään, niin voitte sieltä käydä katsomassa, että joo, nelossijasta mennään nyt kolmossijalle ja top kolme, niin nyt on varmasti sitten niin kuin monen kohdalla, että kuinka moni laittaisi top kolmeen kolmossijalle esimerkiksi hohdon. Minä en edes kuseta. Siis oikeesti, tää ei ole mitään vinoilua. Minä aidosti rakastan tätä elokuvaa. Kolmossijalla meillä on Lawn Mower Man. Herra Jumala, että minä vuosi vuodelta niin olen rakastunut tähän elokuvaan. Yhdessä vaiheessa mä kaverilta lainasin tätä jatkuvasti, lopulta mä ostin itselleni tämän. Ja tämä julistekin kaikessa niin kuin mauttomuudessaan, mä en tiedä, jostain syystä mä tätä julistettakin rakastan melkein yhtä paljon kuin tätä itse elokuvaa. Mä oikeasti saatan ostaa tämän juliste ja kehystä. Tämä on vaan minulle niitä, niin kuin, että mitä helvettiä tätä on ajateltu. Tämä muistaakseni taisi olla niin kuin short story Stephen Kingiltä ja sitten tässä oli jotakin hässäkkää tässä tuotannossa, että Stephen King vaatti niin kuin nimensä pois. Että oliko tämä edes tarina, taisi olla pelkkä idea, mutta anyway, Stephen Kingille, vaikka tämä on monet laskenut, niin lasken minäkin. Tässä on kaikki hienot Stephen King outoudet ja se justi se, miten tehdään pöljästä asiasta, niin kauhua, tämmöinen virtuaalitodellisuus kauhua ja ihanan huonoilla ysäri CGI:llä. Monessa leffassa mä olisin niin kuin, että ei helvetti näitä tehossa, mutta tässä nyt on kaikessa juustoudessa, niin minä nautin näistä elokuvan huonoista tehosteista, miten nämä ei ole kestänyt aikaa. Mutta tämä miespääosa, joka on tämmöinen justiinsa nätisti sanottuna idiootti, niin hän joutuu Pierce Brosnanin tämmöisiin niinku tiedekokeiluihin, että hei, tehdäänpäs tämmöisiä niinku virtuaalitodellisuustestejä ja samalla myöskin saadaan sun pääkoppaan sitten niinku laitettua enemmän tietoa. Että, niinku, että hei, mitäs tehdään tämmöisiä niinku kokeita sulle, me tehtiin apinoille kokeita, nyt tehdään ihmiskoe tämmöisiä idiootilla, ja me hei, susta tulee fiksumpi tämän avulla. Ja tää on justi se, mitä tää leffa koittaa tosi tosi vakavissa uskotella näitä eri juttuja, niin se on, että ai hitsi miten lutuista, että kun nää ottaa tän kaiken, niin nää kaikki pöhköt jutut niin super vakavasti. Mut just tää, taas kerran tää idea, ei herra, että monen leffan kohdalla mä toivoisin, että ottakaa tää hölmöidea vähän sen rennommin. Mut tää huumori ja viihdearvot minulle tulee siitä, että tää on otettu niin super vakavasti. Ja Pierce Brosnankin laittaa tarpeeksi A-materiaalia tähän niin kuin roolisuorituksen. Ei ole ehkä niin kuin, parhaimpia Brosnanin roolisuorituksia, mutta sanotaan näin, että materiaaliin nähden hän panostaa yllättävän paljon. Ja tämä miespääosa, valitettavasti nyt tuli aivopieru, mä unohdin tämän miespääosan nimeen. Herra jeesas, tämä jätkä on syntynyt tähän rooliin. Tämä energia, minkä hän laittaa, ei ole täydellisessä tasapainossa, mutta nimenomaan just se tämä energia, minkä hän laittaa. Ja tämä miten, tämä on näitä tarinoita, miten tämmöistä niin kuin sympaattisesta hyviksestä, että tämmöinen niin kuin lapsen tasolla oleva jätkä, niin hän kun sitten viisastuu, niin hänestä alkaa tulla paha. Niin vaikka hän muuttuu pahaksi, niin eri syystä mä jotenkin vaan kannustan tätä tyyppiä. Mä oon jotenkin tämä, nämä hahmojen kaaret kautta kehitykset, tämä maailma ja miten tällä idealla revitellään saameri tämmöisestä niinku
tieteisapinasta, tämmönen koeapinella, tämmönen vitun Robocop asu päällä, virtuaalitodellisuus perseily ja se, että miten hän alkaa sitten näillä voimillaan sitten myös hallita näitä ihan kykenee sitten tässä meidän maailmassa. Tässä on semmoisia, niinku, tää on niinku köyhän miehen Matrix. Tässä on semmoisia kivoja Matrix-elementtejä ja mä jotenkin haluan uskotella, tai uskoa itse, että Matrix 2 ja 3, ne tietyt tyhmät ideat, että niin ne olisi pöllitty Lawnmower Manista, että niin on ihana, ei millään isommalla budjetilla, mutta muistaakseni tällä tasolla ihan liian iso budjet, että, mutta mä oon iloinen siitä, että tää on tämmönen iso rahan B-leffa ja varmaan parasta paskaa osioon tuu joku kerta tekee tästä erikseen ihan joku puolituntisen jakso, koska minä voisin oikeasti puhua ikuisuuden tästä elokuvasta. Tiedostan täysin, että miksi moni ihminen ei tykkää tästä elokuvasta, pitää hirveänä roska-elokuvana. Suuri osa mun kavereista ihan niinku viittavaille vihaa tätä näin, pari kaveria on ihan niinku, että voi vittu mitä paskaa, mut minä viihdyn tästä, tää on minulle se The Stephen King-elokuva, mikä on so bad, so good, ja tätä aluetta löytyy luonnollisesti hyvin paljon hänen näistä miniseries-alueelta ja noin poispäin, ja Maximum Overdrive ja muut tämmöset. Mä oon niin iloinen, Stephen King-maailmasta löytyy tämmösiä. Ja varmasti monelle tuleekin, kun puhutaan Stephen King, niin tulee enemmän tämä alue mieleen kuin sen NS-laatu-elokuva, mutta ai että, minä rakastan tätä elokuvaa ja teen. Jos ei ensi vuonna, niin joskus tulevaisuudessa tulen varmaan tekemään. Tämä on kyllä listalla, että mä teen Lawnmower Manista erikseen jakso, mutta tämä on niinku ehkä se niinku alku, miten mä haluan puhua. Eli top 20 listaus, missä siellä 16 on Hohto ja kolmannella siellä on Lawnmower Man. Oi vittu. Joo, ikään mennään nyt eteenpäin. Ja siellä 2 meillä on elokuva, mikä pääsee melkein mun top 20 lempileffoihin. Creepshow. Yksi parhaimpia Stephen King ja George Romero-leffoja. Minä rakastan tätä elokuvaa ylin kaiken. Ja tästä elokuvasta on tehty niin paljon justiinsa erilaisia videoita YouTubeen, Angry Video Game Nerdiltä ja noin poispäin. Ja Creepshow 1 ja 2, niin siitä ei kovin kauan aikaa sitten, niin Red Letter Medialta tuli videot. Mä laitan linkit tuohon alas kuvalkentään, koska siellä on niinku hyvin käsitellään kaikkia tästä Creepshow 1 ja 2. Mutta tosiaan tämä Creepshow 1, se on mestariteos. Paras antologia kauhuelokuva, jos nämä kaikki tarinat on mulle niinku, sanotaanko silloin amisaikana, niin ei kaikki ollut täydellisiä, mutta mä oon oppinut näitä kaikkia rakastamaan enemmän ja enemmän vuosien varrella. Ei ihan top 20 lempileffat listalle päässyt, mutta sanotaan näin, että jos mä nyt tekisin tuon mun top 20 lempileffat listaukset, niin tällä hetkellä varmaan Creepshow pääsi tuohon listalle. Tom Savinin nämä uskomattomat tehosteet, Stephen Kingin teksti, Romero ohjaus, jumalauta mikä trio. Tää kaikki nämä niinku ideat, tää tyylittely, designi, tehostet, kaikki. Ja totta kai, mitä ei tietenkään pidä unohtaa tässä vaiheessa. Pelkästään syy, minkä takia kannattaa, jos pitää yksi syy pelkästään sanoa, että minkä takia kattokaa Creepshow. Tämä on Stephen Kingin paras roolisuoritus myöskin. Tämä on ekoja hänen roolisuorituksiaan. Ja tämä on tämä kakkostarinan pääosa, missä tämä tämmöinen landepaukku, niin sinne sen pihalle tulee meteoriitti ja alkaa sitten kasvistoa kasvamaan niin kuin kaikille. Tulee tämmöinen niin kuin tartunta. Niin tämä jumalauta, että kun tämä on niin kuin varsinkin tämän tarinan kautta, lyhäärin kautta osien tämä lopetus on ahistava ja masentava, niin miten tässä niin kuin, muutenkin tässä koko elokuvassa, miten tämä niin kuin kauhu ja komedia on ihan helvetin hyvässä tasapainossa, että osaa olla ajoittain ahistava, mutta sitten ajoittain myöskin todella hauska. Tämä on varmaan se meikäläisen lempiosio, ja se on ihan Stephen Kingin ansiota. Ei ole toista samanlaista roolisuoritusta, enkä sano, että tämä on semmoinen so bad, so good roolisuoritus. Tämä on mun mielestä aidosti loistava. Herran jestas, että tämä jätkä tekee niin kuin ylinäyttelemisestä niin kuin helpon olosta, mutta ei ole helppoa. Ei tuota ei pysty ihan kukaan tahansa niin kuin tekemään. Mä oon kateellinen, Sameri. Tämä ilmemaailma, eleet, sävyt, kaikki mitä tämä jätkä tekee, niin mä ajattelin, okei. Okay, että mä haluaisin elää siinä maailmassa, että Stephen King olisi tehnyt, hän tykkää tehdä näitä cameoita, kuten esimerkiksi It Chapter 2 ja noin poispäin, mutta se, että mä haluaisin elää siinä maailmassa, että hän olisi tehnyt ainoastaan tämä. Ja sitten jotkut tulisi kyselemään, että miksi sä näytellyt enemmän. Se on hyvä lopettaa huipulla. Mutta mä haluaisin elää siinä niin kuin
siinä universumissa kautta todellisuudessa, että Stephen King olisi tehnyt vaan tuon. Ja se olisi ihan vitun loistavaa. Että, koska minä ainakin itse, jos olisin tommosen roolisuorituksen tehnyt, niin ton jälkeen voisi niinku hyvässä mielessä harkita niinku lopettavansa. Nyt on hyvä lopettaa niinku huipulla. Tämä on vitun täydellinen elokuva, tarina, osio, lyhäri, miksikä haluaa kutsua, ja roolisuoritus. Niinku, ei jumalauta, ton tapaista hahmoa olisi niin hieno näytellä. Ja tässäkin just, että elokuva on täynnä ton hahmon kautta roolisuorituksen lisäksi paljon semmosia ideoita kautta juttuja, että minä olen kateellinen. Ja tosiaan, käykää katsomaan toi Red Letter Media video, Creepshow, ja sitten myöskin kakkonen. Mä laitan siitä kakkosestakin vaikka linkin tuohon alas. Että käykää ihmeessä katsomassa, koska mä en voi tarpeeksi ylistää tätä näin. Ja siellä yksi meillä on, no, te, jotka olette katsonut tämän mun top 20 lempileffat listauksen, niin ei tule yllätyksenä. Green Mile. Tämä on minulle se paras Stephen King-elokuva. Tämä on minulle paras Frank Darabont-elokuva. Tämä on yksi kaikkia aikojen minun lempielokuvia. Käykää katsomassa pidempi selostus vaikka tosta, niin tuolla minun top 20 lempileffat listausvideolta. Niin siellä mä puhun hiukan enemmän tosta. No, ei siinäkään niin kuin liikoja ole, mutta se, että et sillä videolla enkä tälläkään niin tuu hirveästi sanomaan liikoja, koska tää on taas niitä, että mitä nyt sanoo, kun kaikki on jo sanottu. Ja en onneksi ole yksin tässä veneessä, että monille Green Mile on parempi kuin Shawshank Redemption. Että ymmärrän täysin, että miksi Shawshank Redemption on monilla niin kuin korkeammalla sijalla, mutta Green Mile, taas kerran. Maailma, idea, varsinkin nämä hahmot. Herran jestas, että mä viihdyn näiden hahmojen parissa. Tää on minulle niitä just top 10 tunnerikkaimpia elokuvia. Ja John Coffey, niin tämä Michael Clarke Duncanin esittämä John Coffey, tää on yksi mun lempihahmoja. Jumalauta, että mä rakastan tätä hahmoa ja mä viihdyn tämän parissa niin paljon. Ja tää on niitä justiinsa, että mua joka kerta niin sydän särkyy, kun on viaton mies vankilassa ja tämmönen niin kuin justiinsa. Yleensä tämmöset niin kuin Jeesus-allegoria kautta Jeesus-hahmot hiukan tökkii, mutta justiinsa tässä ei haittaa. Mun mielestä tässä on kaikki niin hyvässä tasapainossa justiinsa. Niin monella tasolla, että niin kuin on kyyneleet silmissä katson niin kuin joka kerta tämän elokuvan. Tämä on minulle se täydellinen Stephen King-elokuva ja tollasta. Että saatoin ehkä unohtaa jotain tällä listalla, mutta sitä en tule koskaan nyt unohtamaan. Että eikä varmaan moni muukaan, että siellä 16 oli outo. Ihan pakko tähän loppuun vääntää vielä tommonen, mutta joo. Sellainen video kautta listaus tällä kertaa tuli ihan liian pitkä. Toivottavasti tykkäsitte ja tosiaan niin olisi tarkoitus vielä tässä 2022 Fake Win kautta Halloween aikaa niin ennen 5. marraskuuta, ennen pyhämiesten päivää vielä pistää tämmönen uusi tämmönen niin kuin suosittelu kautta listausvideo niin kuin näitä Halloween leffa suosittuja, mitkä sopii Halloween aikaan, että jos ei kerran kerkeä tänä vuonna katsoa, niin sitten ensi vuonna ja niin poispäin. Ja sitten tuossa joulukuussa tulee enemmän sitten tehosteperseilyä ja joulukuussa niin kuin on pari semmoista niin kuin kivempaa spesiaalia. Et marraskuu on mulla vähän rauhallisempaa aikaa, että nyt taas lokakuussa tuli tykitettyä, ei niin paljon kuin viime vuonna. Mutta toivottavasti, että olette tykänneet tähän mennessä tästä Fake Weenista ja toivottavasti tilaaja ei lähde tuon sijoituksen takia. Mutta joo, sen mä lupaan kyllä, että ensi vuonna meni miten meni koko vuosi tupettamisen kannalta, niin Fake Weenia pyrin tekemään, että joka vuosi lokakuun aikana, Halloween aikaan, niin tulisi kauhu kautta, kultti kautta, roskaelokuvia ja tämmöisiä maskivideoita ja tehostevideoita ja bla bla bla. Joo, nyt vaan tosta itteli. Niin toivottavasti tykkäsitte, nähdään seuraavan videon parissa ja niin edespäin. Föffölömö, tai miten Ted Levine sanoo, föffölömö, moi.